Hyvä, kaikki ovat löytäneet paikalle, kenenkä kuuluikin. Eli tosissaan tervetuloa kaikille mukaan tähän meidän tapahtumaan elinvoimaa ylipaineista syväsukellus-happiterapiaan. Eli ylipainehappihoito asialla ollaan liikkeellä ja tosiaan me ollaan livenä täällä Kuopiossa Oppipojankuja 3. kuntokeskus Pyramidin tiloissa ja sitten meillä on verkon kautta myös osallistujia, eli tämä striimataan ja tallennetaan tämä kokonaisuudessaan tämä luento. Eli tänä päivänä mennään vähän ylipainehappihoidon tieteelliselle puolelle ja terveyden ja hyvinvoinnin näkökulmasta ja urheilun näkökulmasta. Ja meillä on vieraan Turun yliopistosta Markus Siirantala. Tervetuloa. Kiitos. Ja tosiaan semmoinen olisi illan agenda, että ensin meillä on luento-osuus, eli Markus saa puheenvuoro ihan kohta, kun minä suljen suuni, ja kysymyksiä, jos teille tulee luennon aikana tässä paikalla olijoille, niin voitte kirjoittaa niitä nyt vaikka kännykän muistioihin tai tarvittaessa pyytää paperia, niin käydään kysymyksiä siellä loppupuolella läpi. Ja sitten taas, ketä on verkon kautta mukana, niin chattiin voi kirjoitella kysymyksiä, niin käydään sitten siellä viimeisessä osiossa niitä esittämiäni kysymyksiä lävitse. Luennon jälkeen haastatellaan meidän mäkihyppääjä Eetu Nousiaista, eli Eetulla on muutamia hoitokertoja siellä takana, niin vähän kokemuksia siitä. Pidetään pieni tauko siinä ja sitten jatketaan niillä kysymyksillä, eli sinne 6:30 asti olisi meillä sitten aika paljon kaikennäköistä mielenkiintoista asiaa. Ja minäpä päästän nyt sitten Markuksen ääneen, niin aloitellaan. Kiitos kutsusta pitämään luentoa ylipainehappihoidosta. Tämä ylipainehappihoito on tosiaan monien mielestä uusi hoitomuoto, mutta itse asiassa se ei ole ollenkaan uusi hoitomuoto. Eli itse asiassa tosiaan jo 1600-luvulla alettiin hoitaa ylipainehappihoidolla potilaita. Tämä tulee yllätyksenä, koska jos kuvittelee minkälaista oli lääketiede 1600-luvulla, niin siellä kuitenkin oli ihmisiä, jotka oli vähän edelläkävijä ajastonsa. Esimerkiksi tämmöinen brittiläinen lääkäri kuin Nathaniel Henshaw kehitti 1662 laitteen, joka kutsuttiin domicilium, mistä on kuva tässä ja sen tavoite oli käyttää painetta hengitysvaikeuksia ja muiden vaivojen lievittämiseen. Siihen aikaan ei vielä ymmärretty hapesta näistä mitään, mutta ne ymmärsi, että paineella on jonkinnäköisiä terveysvaikutuksia. Ja happi tosiaan löydettiin vasta 1700-luvulla. Mutta tämän hapen löytymisen myötä niin tämä alkoi varsinaisesti yleistymään tämä hoito. Mutta tosiaan tämä ylipainehappihoito ei ole mikään uusi keksintö, että 1928 niin yhdysvaltainen lääkäri Orville Cunningham rakensi Clevelandiin suuren ylipainehappihuoneen, jossa oli potilaita, joita hoidettiin korkeassa paineessa. Tämä on aika mielenkiintoinen näköinen pallo, minkä ne teki. Ja se maksoi siihen aikaan $1 miljoonaa, eli se oli tosi kallis. Ja se usko, että tämä ylipainehappi voisi parantaa monia sairauksia ja pystyi perustelemaan hyvin, mutta lääkärit ei ollut ollenkaan kiinnostuneita tästä. Ja se on mielenkiintoinen, se sai ihan hyviä tuloksiakin niistä, mutta niiden hoidon tehoon ei uskottu. No ei sitä uskota nykyäänkään, joten se on mielenkiintoinen, että se on hirveästi muuttunut. Ja jos luette lääketieteen oppikirjoja, niin niissä yleensä kerrotaan ylipainehappihoidosta lähinnä se, että sitä käytetään sukeltajataudin hoitamiseen. Ja se tosiaan alkoi 1800-luvun loppupuolella käyttää tätä, kun Paul Pertin osoitti, että tämä sukeltajatauti johtuu siitä, että kun nostaa liian nopeasti ylös, niin sieltä syvyydestä niin typpi alkaa kuplimaan. Ja sitten kun se laitetaan paineeseen henkilöön ja puhasta happehengittä, niin ne lähtee niistä typpikuplista eroon. Mutta vuonna 1950 jälkeen niin tätä on alkanut käyttää sitten muidenkin sairauksien hoidossa. Ja vasta ihan tässä viimeisten vuosikymmenen aikana niin tämä on alkanut maailmalla taas kun on renesanssia tämä happihoito. Ja se johtuu siitä, että alettiin ymmärtämään, mihin tämä ylipäänsä perustuu. Eli aiemmin ei pystytty selittämään, että minkä takia se ylipainehappihoito oli hyödyllistä, mutta nyt aletaan ymmärtämään. Eli
fysiikassa on tämmöinen Henryn laki, jonka mukaan mun paine nousee, niin silloin nesteeseen pystyy imeytymään enemmän kaasua ja silloin mitä korkeampi tosiaan se paine on, niin sitä enemmän se pystyy imemään näitä. Ja tajuttiin semmoinen juttu, että kun normaalisti happi kulkee punasolujen mukana kudoksiin, niin silloin kun ollaan kovassa paineessa, niin sitä happea kulkeutuu plasman mukana, veren mukana, sinne liuonneessa muodossa sinne kudoksiin. Ja se painehappihoito voi nostaa sen happimäärän 10-15-kertaiseksi verrattuna normaali olotilaan. Ja se muutos on aika suuri. Ja se mitä tämä vielä huomattiin, että tässä on etuna, on se, että kun tulee haava tai muu, niin ne verisuonet tukitaan. Siinä tulee tukos ja arpi sitten, niin se estää nämä tukokset, mitä elimistä haluaa, että se verta pois, niin nämä punasoluja viemästä happea sinne siihen haavaan. Mutta silloin kun hengitään paineista happea, niin se pääsee näistä perihuutelujen tekemistä tukoksista ohitte ja pääsee sinne kudoksiin, ja sen takia haavat paranee tehokkaammin. Ja sen takia tätä alettiin käyttämään esimerkiksi kakkostyypin diabeteksen jalkahaavojen ja muiden haavojen ja esimerkiksi palovammojen hoitamiseen. Mutta tosiaan nykyään tätä esimerkiksi TYKSissä Turussa yliopiston keskussairaalassa, niin tämä on suoraan sivulta otettu, niin antaa 11 eri vaivaan tätä ylipainehappihoitoa. Eli sukeltajan tautiin, häkämyrkytykseen, nekrosoivaan kehnotkudosinfektioihin, ongelmaisiin haavoihin, sädehoidon aiheuttamiin komplikaatioihin, keskushermostoinfektioihin, hoitoresistenttiin osteomyeliittiin, murskavammoihin, iskeämiset ihokielekkeet, verkkokalvon keskusvaltimon tukos ja äkillisen kulonmenetyksiin. Mutta tosiaan nämä on ne, mitä ne virallisesti antaa, mutta jos lähtee tutustumaan tähän, mitä tällä maailmalla hoidetaan, niin huomataan, että maailmalla hoidetaan paljon useampiakin sairauksia. Ja itse asiassa, kun näitä lukee, niin tulee sellainen olo, että tämä on liian hyvä ollakseen totta. Eli sieltä löytyy itse asiassa tutkimusnäyttöä, että tämä auttaisi noin 130 eri sairauteen. Ja se kuulostaa vähän liian hyvältä ollakseen totta. Ja sen takia mä tästä alun perin kiinnostuinkin, kun aloin lukemaan, että jos joku vaikuttaa liian hyväksi totta, niin se ei yleensä ole totta, mutta kun mitä enemmän on tutustunut, niin on yllättynyt. Ja tosiaan yksi, mikä minua kiinnosti, on ylipainehappo ja suolisto. Eli toistaiseksi on ollut aika huonoja menetelmiä, millä me pystytään hoitamaan suolistovaivoja. Ja nyt tätä on tutkittu viimeisten 10 vuosien aikana aika paljon, niin uusimmassa tämmöisessä review-artikkelissa, missä kasataan nämä kaikki, todetaan abstraktissa, että tämä ylipainehappihoidon tehokas lisähoito tulehdukselliseen suolistosairauksiin. Ja se on helppo ymmärtää miksi. Ja tätä on tutkittu nyt, ja me pystytään hyvin tarkasti sanoa, minkä takia se auttaa. Eli yleensä, jos teillä on joku tulehduksen suolistosairaus, niin että menette lääkärille, niin lääkärit antaa lääkitystä, mikä hoitaa oiretta, mutta se ei hoita sitä juurisyytä. Tämä hoitaa sitä juurisyytä, ja tästä tekee tästä mielenkiintoisen. Esimerkiksi haavasen paksusuolen tapauksen osoittamaan se, että kun se suolen seinämässä on tulehdus, ja niin sen tulehduksen seurauksena on hypoksiatila, eli solulla on liian vähän happea, ja kun sitten ollaan painehappihoidossa, niin sen happipitoisuus nousee sen 10-15-kertaiseksi, ja sen seurauksena monet tämmöiset anaerobiset bakteerit, mitkä siellä tekee sitten tuhojansa, niin ne ei kestä sitä ja katoaa sieltä. Ja samaan aikaan immunisolut, mitkä ei normaalissa hypoksisessa tilassa pysty toimimaan, niin pääsee toimimaan, kun se tulee happea, ja se korjaa sen suolen seinämän. Tämä on aika vakuuttavana julkaistu huipputiedesarjoissa. Mutta tuosta menette lääkäriin, joka hoitaa haavasen paksusuolen tulehdukseen. Se ei todennäköisesti kuulukaan koko hoidon muodosta. Ja mä olen yllättynyt tästä, minkä takia. Miksi ne ei seuraa alan tutkimusta maailmalla? Maailmalla on olemassa lääkäreitä, jotka hoitaa painehappihoidossa, mutta Suomessa ei. Ja
ex-vaimo on lääkäri, ja mä tiedän, että miten koulutukseen ei juurikaan tullut näitä ylipainehappivuodosta vaikutuksien ymmärtänyt. Lähinnä niillä opetetaan niissä kirjoissa se, että se tosiaan käytetään sukeltajan tautiin. Ja tosiaan hiirikokeissa ne on pystynyt osoittamaan tätä mekanismia hyvin tarkkaan, niin ne on vaurioittanut suolistoa ja sen jälkeen antanut painehappihoitoa ja pystynyt osoittamaan, että se suolisto korjaa sen painehappihoidon seurauksena itsensä. Eli tämä ei ole enää, ei voi sanoa, että tästä ei ole tutkimusnäyttöä. Tästä on tehty meta-analyysi, eli meta-analyysit on semmoisia, että yhdistetään iso määrä tutkimuksia ja sitten katsotaan, onko oikeasti vaikutusta. Ja niissä näkyy selkeästi, että tämä auttaa näihin. Ja samoin SIPO, eli tämän ohutsuolessa oleva bakteeri, tulee liikakasvu, mitä on ollut hankala hoitaa, niin koe-eläintutkimukset on pystytty osoittamaan, että tämä hyvin ja tehokkaasti auttaa niin, ja se on helppo ymmärtää minkä takia. Eli sinne tulee yhtäkkiä hirveän määrä happea, ja tämmöiset anaerobiset bakteerit, jotka on herkkiä hapeille, niin ne ei pärjää siellä. Ja sen takia se korjaa sitä hyvinkin nopeasti. Ja sama logiikka, minkä takia tätä käytetään sellaisiin haavoihin, mitkä parantuu huonosti, koska usein näissä haavoissa olevat bakteerit on anaerobisia, ja sitten kun yhtäkkiä tulee 10-15-kertainen happimäärä, niin ne bakteerit ei pärjää siellä, ja sen takia tätä on käytetty vuosikymmeniä ja 50 vuotta, mutta riippuen vähän maasta. Erityisesti pitkällä tämä käyttö on Israelissa. Israel on nimenomaan erikoistunut näihin, ja se johtuu ilmeisesti siitä, että siellä oli tämä sukellus oli niin suosittu, ja ne hommattiin paljon niitä laitteita, joista ne alkoi tutkimaan sitten muiden sairauksien hoitoa. Ja yllättävää on se, että täällä on myös hyvin suuri vaikutus parodontiitti, eli hampaiden sidekudosairauteen. Ja se johtuu siitä, että esimerkiksi tämä kinkivaalisbakteeri, mikä täällä hampaan juuressa eläilee, niin se on hyvin herkkä hapelle. Ja tässä on useita tutkimuksia, mitkä on laadukkaita, missä on pystytty osoittamaan, että tämä painehapin ottaminen parantaa tämän. Mun yksi hyvä ystävä kärsi tässä parodontiitista ja sille ehdotettiin leikkausta. Ja mä sitten sanoin, että kannattaa testata ylipainehappihoitoa ennen kuin leikkauteen, että ne tutkimukset näyttävät, että tämä on ylivoimaisen tehokas hoito. Ja se kävi röntgenkuvassa, ja sillä katsottiin, että sillä on tosi pahasti ne parodontiitti, ja sitten se otti painehappihoitoa parikymmentä kertaa, ja sen jälkeen kun se meni uudestaan sinne, niin röntgenkuvasta niin se oli parantunut täysin. Ja se hammaslääkäri oli niitä Suomen johtavia hammaslääkäriä, niin se ihmetteli, että mitä on tapahtunut, ja sitten sanoi, että se oli kuullut multa, että mä olin suosinut painehappihoitoa, ja se ihmetteli, että mistä mä tiedän, kun se ei ole yleisesti tiedossa, mutta hänellä itsellä on ylipainehappilaite kotona ja käyttää itse sitä, mutta ne ei suosittele potilaalle, koska se ei ole käypä hoitoa. Eli tämä on hauska, eli jos alan sen te tiedätte, että nämä toimii, mutta on helppo ymmärtää, miksi se ei ole käypä hoitoa, koska se on sen verran kallista, että jos tavallista hammaslääkärit alkaisi tarjoamaan sitä kaikille, niin tulisi nopeasti ongelmia. Eli esimerkiksi Turussa muistaakseni oli, että yksi happihoitokerta maksaa 1 000 € sairaalalla. On helppo ymmärtää, että sitä ei aleta heti ensimmäisenä antamaan potilaalle. Mutta sekin on vain poliittinen päätös, että halutaanko niitä paljon vai ei. Mä itse olen erikoistunut mielenterveysongelmien hoitamiseen, eli mun tausta on se, että minulla on tohtorin tutkinto biologiassa ja tohtorin tutkinto psykologiassa. Ja se, minkä takia mä alun perin kiinnostun tästä, johtuu siitä, että mä halusin löytää tehokkaampia hoitokeinoja masennukseen. Kun me tiedetään, että masennukseen liittyy aivoissa oleva tulehdustila, niin minua kiinnosti, että millä se tulehdustila saa laskettua, ja sen takia mä törmäsin tutkimuksiin, missä oli huomattu, että tämä ylipainehappi laskee tosi nopeasti tätä tulehdusta aivoissa. Ja koska se tulehdusta, niin minua tietenkin kiinnostaa se, että onko sitä löydetty, että se vaikuttaisi masennukseen. Ja tosiaan, jos sitä kiinnostaa tämä masennuksen, niin minulla on suomenkielinen kirja julkaistu aiheesta, ja nyt tulee Cambridge University Press julkaisee tämän talven aikana englanninkielen versio tästä kirjasta. Eli se on, siinä on
siinä kirjassa on itse painehappihoidosta yksi luku, ja se on tosiaan 4 psykiatrian maailman johtavan tutkijan vertaisarvioima, joten se pitäisi olla ihan lääketieteellisesti pätevä. Ja tosiaan hiirillä tehdyissä tutkimuksissa, missä ne on tehnyt hiirelle masennuksen ja sen jälkeen laittanut painehappihoitoon, niin osoittanut, että se on aivan ylivertainen masennuksen hoitokeino. Ja se laskee tosi voimakkaasti kroonista stressiä ja sitä aivoissa olevaa tulehdusta. Tietenkin mehän ei olla hiiriä, joten tähän ei vakuuta ketään. Mutta jos te kysytte psykiatrilta, sanotte, että tutkimusnäyttöä ei ole riittävästi, että voisi tähän, mutta mä vähän pengoin tätä, ja sieltä löytyy uusi meta-analyysi, ja missä on pitkälti 20 tutkimusta, mitkä on satunnaistettuja, sokkeutettuja vertaiskokeita, ja niissä jokaisessa painehappihoito on ollut huomattavasti tehokkaampi kuin placebo. Ja eli tuo keskiviiva tarkoittaa sitä, että placebolla ja käsittelyllä ei ole eroa, ja sitten kun mennään vasemmalle päin, niin se tarkoittaa, että käsittelyllä on voimallinen laskee niitä oireita voimakkaammin. Ja jos jotain mittakaavaa haluatte saada tietää, niin kun vastaavia tutkimuksia on tehty masennuslääkkeistä, niin ne on aivan eri luokkaa, sitten huomattavasti me tarjotaan niitä. Eli tuossa alareunassa näette tuo VMD, tuolla ne on -4,33. Vastaavia kuin masennuslääkkeelle tehdään, niin ne on 0,5. Eli tässä puhutaan melkein 10-kertaisia tehoeuroja. Mielenkiintoinen juttu, että tämä ei ole sen ero. Mä on neuvonut useammalla henkilöllä, joka on masentunut, että menee tänne painehappihoitoon, ja ne kertoo, että yleensä viikon jälkeen alkaa huomaamaan, että on, yhtäkkiä energiaa tulee ja alkaa olla niin kuin uusi ihminen. Ja se tosiaan, se minkä takia se on niin tehokas, niin se on aika itsestäänselvyys. Eli me tiedetään, että se laskee voimakkaasti sitä matalasteista tulehdusta. Ja me tiedetään, että masennus liittyy matalasteisen tulehdukseen sen takia, että se on terve koehenkilö ja ruskutetaan sinne tulehdussytokiin ja verenkiertoon, mikä elimessä tulkitsee, että on tulehdus, niin se tuottaa masennuksen oireet terveelle koehenkilölle 3 tunnissa. Jos me annetaan sille antiinflammatorisia aineita, niin se taas vähentää näitä masennuksen oireita. Ja sen takia, kun henkilö saa painehappihoitoa, niin se laskee voimakkaasti tätä aivoissa olevaa tulehdustilaa, joka sotkee ne välittäjäaineet. Ja tässä kuvassa esimerkiksi oikealla puolella näkyy tämä TNF-alfa, mikä on tämmöinen pro-inflammatiivinen sytokiini, niin sen arvot romahtaa 20 päivässä. Samoin tämä interleukiini, toinen mikä saa alempana, niin sen, kun se romahtaa jo 5 päivässä, ja millään lääkehoidolla saa samanlaisia tuloksia. Ja sen takia masennuksen lääkehoito on ollut tehotonta, koska se ei pysty suoraan vaikuttamaan näihin siinä vaiheessa, kun huomattiin, että masennus ei ole niinkään serotoniinin keskeisessä roolissa, niin sitten psykiatrit alkoivat sanomaan, että se, minkä takia masennuslääke auttaa, niin johtuu siitä, että se vaikuttaa immuunijärjestelmään ja laskee tätä matalasteista tulehdusta. No, ei se hirveästi näyttöä, mutta tämä nyt ainakin laskee sitä. Ja tosiaan tässä on esimerkiksi tutkimuksia, missä ne laittoi näitä diabetespotilaita sinne, ja siinä näkyy tosiaan voimakas tämän tulehduksen lasku. Ja monessa mielenterveysongelmassa on krooninen stressi keskeisessä roolissa, kuten melkein kaikissa länsimaissa muissa elintasosairauksissa. Krooninen stressi on olemaan melkein kaikissa mukana meillä. Niin, Turun yliopistossa keskussairaalassa tehtiin jo 20 vuotta sitten tutkimus, missä ne antoi henkilöille painehappihoitoa, ne mittasi ennen ja jälkeen kortisolitasoja, eli stressihormonitasoja, osoitti, että se romahtaa yksittäinen käyntikerta se kortisolitaso. Tällä hetkellä, jos henkilö menee psykoosissa lääkärille, niin niillä ei mitään keinoa laskea pillereillä stressihormonitasoa alas. Tässä on tehokas keino akuutisti laskea sitä stressihormonitasoa. Ja muistakaa, tämä on yksi ainoa kerta. Eli jos tehdään monta putkea monena päivänä, niin sitten tulee vielä voimakkaammin alas. Mutta tämä on tosiaan suomalaistutkimus. Ja jännä, että siitä huolimatta, vaikka tämä on tiedetty, niin tämä ei ole saanut mitään kauheita suosioa. Samoin
tosiaan tiedetään, että tämä aivoissa oleva tulevaisuus neuroinflamaatio, niin se on tosiaan herkkä tälle painehappihoidolle. Ja siellä on, tässä on, mä en kerro yksittäisiä tutkimusta, nämä on review-artikkeleita, missä on kymmeniä tai satoja tutkimuksia, mitkä on sen katsottu. Eli siinä on aika suuri näyttö, että tämä tosiaan laskee, että aivossa olevaa tulehdustilaa, mikä liittyy muun muassa ahdistuneisuuteen ja paksuntaiseen mielialahäiriöön ja skitsofreniaan ja muihin. Mutta niitä sairauksia ei itsessään katsottu, tutkittu, mutta kun me tiedetään, että nämä liittyy, niin voisin lyödä aika suuri summan vetoa, että nämä myös auttaa niihin ja varmaan jossain vaiheessa aletaan hyödyntämäänkin. Ja tosiaan on myös näyttöä siinä, että jos aivovammojen jälkeen, se on ihan meta-analyysiä, mikä osoittaa, niin, että tämä painehappihoito nopeuttaa toipumista ja se aktivoi kantasoluja. Se ei pelkästään se, että ne saa enemmän happea, vaan alkaa korjausmekanismit ja siihen tulee uusia verisuonia ja kaikkea muuta. Ja se on aika niin kuin maailmalla käytetty aika paljon, varsinkin rikkailla ihmisillä, jos nyt tulee tämmöinen vamma, niin toipumiseen. No tosiaan tämä ylipainehappihoito kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta. Jos te lähdette googlailemaan, niin siellä tulee paljon terveysväittämiä, joka kuulostaa semmoiselta, että se ei voi vain yksinkertaisesti pitää paikkaansa. Ja hyvä on se, että jos te katsotte monen klinikan sivuja, ne sanoo, että se tosiaan nuorentaa ja saa ihon hiukset kasvamaan enemmän ja laihduttaa. Ja siellä väitetään artikkeleissa, että 1 tunti tietyn paineesta riippuen ja onko puhasta happea, niin se kuluttaa jopa 600 kaloria. Ja sanotaan, että se vastaa periaatteessa tuosta tunnin painehappitankissa niin, että juoksisitte sen ajan. Eli se metabolia nopeutuu sen verran. Ja tietenkin mä lähdin penkomaan sitten, että voiko tämä pitää paikkaansa. Yhtään tutkimusta mä en löytänyt ihmiseltä tästä, mikä on yllätys, koska olisi kuvitellut, että olisi ollut helppo tutkia, mutta voi olla, että mä en vain sattunut löytämään oikeilla sanoilla sitä, mutta mä löysin kuitenkin hiiritutkimuksia ja rottatutkimuksia, ja ne on sitten helppo, kun ne pystyy kontrolloimaan kaikki ympäristötekijät siinä. Eli kun ihmisillä on se ongelma, että ne saattaa syödä mitä sattuu ja kaikkea muuta, niin ne noudataan niitä. Kun ne laittoi hiiriä näihin painehappitankkeihin ja teki hoitosarjaa, niin ne laihtui aika voimakkaasti sen seurauksena. Ja mä itse testasin painehappihoitoa, mun oli hankala pitää painoa, mä laitoin aika rankasti. Nyt on saanut sen takaisin, että nyt tuli 6 kiloa painoa, mutta vaikka mä söin saman verran. Se nopeuttaa niin paljon metabolia. Ja tosiaan tämä on aika jännä ilmiö. Ja samoin fibromyalgia on ollut hankala hoidettava. Ja lääkärit, jotka on erikoistunut niin tähän, niin harva niistä tietää, että tämä meta-analyysin mukaan ylipainehappihoito on tehokas fibromyalgia-hoito. Eli tässä on ne artikkelit ja tässä on tuo testisuuden, niin näkyy, että se on poikkeuksellisen voimakas vaikutus siihen. Me tiedetään, että fibromyalgia liittyy tähän neuroinflamaatioon ja ilmeisesti suoliston mikrobiomiongelmia, eli se korjaa niitä kumpaakin. Eli tämä on sinänsä mukava uutinen, niillä on fibromyalgia, että tulevaisuudessa todennäköisesti tähän on saatavissa apua. Ja sitten, mikä kiinnostaa keski-ikäisiä miehiä, on se erektio. Ja jännä juttu on se, että tässä tutkimuksessa nämä antoi painehappihoitoa miehille ja sen jälkeen katsoi niiden erektioa ja huomasi, että se tosiaan paransi niillä erektioa ja tyytyväisyyttä seksiin. Ja vaikutus oli aika huomattava. Ja ongelmahan tietenkin keski-ikäisillä miehillä on se, että välttämättä viakarat ja nämä muut ei auta, jos on verenkierto-ongelmia liian paljon. Ja tietenkin voisi kuvitella, kun tämä yksittäinen tutkimus ei voi pitää välttämättä paikkaansa, joku voi sanoa lääkäri, että ei kannata ottaa sen takia, että näyttöjä ei ole riittävästi. No, tässä on 5 tutkimusta tehty meta-analyysi, mikä itse käypähoito määrittelee, että jos on 5 laadukasta tutkimusta, niin se näyttö on riittävä. Mutta tähän ei ole ottanut kantaa. Ne 5 tutkimusta tehty meta-analyysin mukaan se on erittäin tehokas
siinä, että se parantaa peniksen verenkiertoa ja lisää sitä kautta seksuaalista suorituskykyä. Ja tämä tilastollinen testisuhde on poikkeuksellisen korkea, eli harvalla lääkeaineella pystytään yleensä mihinkään sairauksiin saamaan yhtä suuria vaikutuksia. No, miehet huomaa sen, kun siellä tankissa on, niin se vaikutus saattaa tulla kiusallisena siellä. Ja se johtuu siitä tosiaan, tämä lisää aika voimakkaasti tätä verenkiertoa. Tämä ei ole pelkästään siitä, että mieheltä olisi kysytty. Tämä ei jää näyttö siihen, vaan ne on itse asiassa tehnyt ihan suoria tutkimuksia, missä on kuvantanut näitä ja osoittanut, että kun miehet saa painehappihoitosarjan, niin se näkyy siten, että siellä oikeasti alkaa veri kiertää paremmin siellä peniksessä. Ja ne on pystynyt osoittamaan, kuten tässä tämän artikkelin abstraktin lopussa todetaan, eli tämä pystyy niin kuin korjaamaan ateroskleroosin vaikutuksia, eli kun verensuonet on ahtautunut ja sen takia on potenssiongelma, kun vertaa tarpeeksi penikseen, niin se korjaa sitä ja lisää sitä kautta suorituskykyä. Tämä on aika voimakas efekti, ja ymmärrätte varmaan se, että se pystyy korjaamaan peniksen, se korjaa myös muualla verenkierrossa. Eli se ei ole pelkästään korjaa ateroskleroosia siellä peniksessä, vaan se on sen takia naisillekin hyödyttää tässä, koska nyt se nyt vaan korjaa sitä. Ja tietenkin oleellinen kysymys on se, onko ylipainehappihoidolla haittavaikutuksia. Ja tämä on se, mitä yleensä kaikki sanoo, että se voi olla haitallista. Mä itse testasin painehappihoidon tehoa ja menin urheilulääkäriasemalle tuolla Helsingissä ja juttelin siellä lääkärin kanssa, kun mä sanoin, että mä haluan mitata mun hapeuttokykyä ennen ja jälkeen painehappihoidon käyttöön, niin se sanoi, että mä suunnittelin ottamaan 10 hoitokertoa, niin se sanoi, että se on kuin polttaisi kynttilää kummastakin päästä, että siinä ei mitään järkeä. No, se oli aika pahasti väärässä, mutta se kertoo, että lääkärit eivät tunne tätä. Ja tosiaan näitä varoitellaan koko ajan, että sillä voi olla suuria haittavaikutuksia. Tätä on tutkittu paljon arvostusta syystä. Ja siis tuoreen meta-analyysi osoittaa, että käytännössä se pitkäaikaisvaihtelut, niin haittavaikutus eri sairauksissa ei eroa kontrolliryhmistä. Eli tätä on tutkittu tuhansilla ja tuhansilla potilailla, eikä sieltä ole löydetty pitkäaikaisia haittavaikutuksia. Lyhytaikaisia haittavaikutuksia löytyy. Eli kun te menette sen tankkiin, jos et ole tottunut, niin se sattuu korvista. Mutta se menee ohitte ja sitten kun on käyttänyt 10 kertaa, niin ette huomaa sitä vaihtelua enää. Ja varsinkin jos teillä on flunssa, niin mä oon käynyt tankissa ja mulla on ollut flunssa, niin se sattuu niin paljon, että se on pitänyt keskeyttää ja tulla pois sieltä. Se on hyvin epämukava. Mutta sitten ei tule se mikään pidempiaikainen haitta. Ja siellä on myös varoitellaan happimyrkytyksestä. Mutta kun lukee näitä artikkeleja, niin siellä sanotaan, että se ilmenee lähinnä kovassa paineessa, kun menee tosiaan 2 ataan, eli 10 metriä syvemmälle, ja yleensä pitkillä hoidosarjoilla, ja sitä esiintyy noin 1/10 hoitokerrosta. Ja se tarkoittaa käynnössä, että kehossa on liikaa happea, ja se alkaa pistelemään raajoja ja muuta, ja tulee hassu olo. No, se kuulostaa pahalta, mutta se lähtee pois, tuottaa maski. Mä itse, kun mä olen tiedemies, mä haluan testata kaikki, mä haluan tietää, miten se tuntuu. Ja mä teen painehappihoitotankissa liikuntaa, ja siinä kun alkaa hengittää liikaa, niin tämä hapenotto kasvaa siinä määrin, että se happipitoisuus oli liian korkeaksi. Voi olla, kun pistelemään sormista tuli hassu olo. Mä otin maskin pois, niin se lähti saman tien. Eikä ainakaan huomaa mitään sen isompaa vaivaa. Että jos se tulee 1/10,000 ihmistä, joka noudattaa neuvoja, eli ei tee mitään ylimääräistä siellä, niin se on aika pieni riski, ja tosiaan se lähtee pois. Ja sitten se varoitellaan, että pitkät hoitokerrat voi jollekin kehittää likitaittoisuutta. Se kuitenkin korjautuu päiviä viikkojen kuluessa sitä hoidon päätyttyä. Ja itse asiassa mä itse huomasin saman, kun mä oon käyttänyt, niin mä huomasin, että alkamaan käyttämään lukulasia vähitellen, mutta sitten tuli taukoon, niin se taas lähti pois. Mutta jännä ilmiö oli se, että yksi 70 kaveri, joka otti
useamman 10 hoitokerran, niin sitten mä etin autossa ja yhtäkkiä se otti lasit pois ja se sanoi, että hän näkee paremmin nykyään ilman lasia, tämä on tosi outoa. No, se näkökyky parani, mutta sitten se taas alkoi heiketä. Ja se johtuu siitä, että tämä silmän ripustin on hyvin herkkä hapelle. Ja kun vanhenette, niin sen hapen käsittelykyky ja sokeriaineen on heikentynyt. Ja sitten kun yhtäkkiä se alkaa toimia kunnolla, niin se haittaa teidän näkyä, koska te olette tottunut näkemään se eri lailla. Mutta se ei tosiaan ole kovin suuri haittavaikutus. Tosiaan puolella ihmisistä se näkö paranee ja puolella se heikkenee. Että se on vähän, jos olette likinäköisiä, niin se paranee, mutta jos on lähinäkö, niin se heikkenee. Ja sitten te saatatte nähdä siellä, joku varoittelee, että se voi aiheuttaa kaihia. Israelilaisten tutkijoiden tekemässä tutkimuksessa huomattiin päinvastaista. Eli vaikka se kuulostaa, että paineen lisääminen aiheuttaisi paineongelmia silmässä, niin näin ei kuitenkaan ollut, vaan ne huomasi, että itse asiassa kaihiongelmat väheni painehappihoidon seurauksena. Eli sekin, ja myös se, että se altistaa syöville, niin se ei pidä paikkaansa. Mä palaan tähän myöhemmin. Eli painehappihoidossa on kuitenkin omat vaaransa, ja ne vaarat oli aiemmin selkeitä. Aiemmin se painehappi ei tullut maskilla naamaan, vaan ne nosti sen koko kapselin 100% hapeksi. Ja Jenkeissä on tapauksia, missä se on räjähtänyt. Mutta nykyään sitä vaaraa ei ole, koska se maski tulee maskilta se happi, ja se happipitoisuus yleensä tankissa ei juuri nouse 30-40% korkeammalle, vaikka se maski ei olisi siinä. Eli sitä vaaraa ei enää olemassa. Eli todelliset vaarat on aika pieniä. Kaikille tämä tietenkään sovi, eli tietenkään, jos on ilmarinta, niin se ei sovi. Ja muita sairauksia, eli kannattaa kysyä lääkäriltä, joka tuntee aiheen, jos on joku pitkäaikaissairaus, että sopiiko se siihen, mutta tosiaan niitä on hyvin vähän, mitkä on semmoisia, minkä takia ei suositeltaisi painehappihoitoa. Ja painehappihoidossa on myös tosiaan se inhottava juttu, että sillä on yksi sivuvaikutus. Ja se sivuvaikutus on se, että se nuorentaa kehoa. Eli yleensä kun otetaan lääkkeitä, niin siellä sanotaan, että tämä sivuvaikutus tulee. Mutta painehappihoidolla on kiistatta osoitettu, että se pystyy nuorentamaan kehoa. Ja tämä tuntuu vähän oudolta, koska täällä on opetettu se, että vanheneminen on vääjäämätöntä. Eli happi tekee siellä tuhojansa ja sen solukalvot siellä hapettuu ja kaikki menee huonompaan suuntaan. Mutta se ei pidä paikkaansa, eli vanheneminen ei ole vääjäämätöntä. On olemassa eläinlajia, jotka pystyy nuorentamaan itsensä ihan oikeassa elämässä, mutta tosiaan tämä koko homma näyttää tosi mielenkiintoiselta. Eli nämä teki Israelissa kokeen, missä oli yli 60-vuotiaita koehenkilöitä, iso liuta, muistaakseni yli 60 kappaletta, ja ne sai sitten ylipainehappihoitoa, oliko se 60 hoitokertaa. Ja ne mittasi niiltä verikokeesta ennen ja jälkeen niiden telomeerien pituudet. Eli telomeerit on ne, mitkä on kromosomien päissä, niin kuin, että on kengännauhan ne muoviosat. Ja ne pitää sen kasassa ja mahdollistaa sen lukemisen. Ja joka kerta kun solu jakautuu, niin lyhenee. Ja sitten kun on lyhennyt tarpeeksi pitkään, niin solu ei pysty enää jakautumaan. Ja sitten se solu ei pysty toimimaan enää niin kuin pitäisi. Ja se on osoitettu, että se ennustaa monella eläinlajilla hyvin elinikää ja ihmiselläkin. Ja nämä huomasivat, että tämä painehappihoidon seurauksena nämä telomeerit piteni 38%, mikä tarkoittaa sitä, että ne olisi nuortunut noin 25 vuotta. Ja tietenkin tämä on jännä sen takia, kun olen joutunut useamman lääkärin kanssa väittelemään siitä, kun ne väittävät, että tämä ei ole mahdollista, telomerit vaan lyhenee, mutta tosiaan meillä on telomeraisia entsyymejä muun muassa, mikä pidentää sitä, eli me tiedetään, että se on ylipäänsä mahdollista. Tämä tuntuisi muuten vähän uskomattomalta. Mutta tosiaan
myös muilla tavoilla pystyy saamaan telomereja pitenemään. Eli jos te alatte oikein kunnolla elämään terveellisesti, että te rupeatte syömään terveellisesti, nukkumaan terveellisesti, joogaamaan ja kaikkea muuta, niin te saatte telomerit pitenemään, mutta maksimillaan alle 5%. Eli tämä teho on aika eri luokkaa. Toinen tekijä, mihin nämä huomasivat, tämä painehappi vaikuttaa, on seneskenssien, eli se on zompisolujen määrä. Eli kun, nyt on alettu huomaamaan, että yksi syy, minkä takia me vanhetaan, on se, että meidän solussa on mekanismi, jonka menee sekaisin, joka perustuu näihin, niin kuin, miten selittäisi yksinkertaisemmin. Eli kun yksilökehityksen aikana teidän solut määräytyy siten, että joku solu tulee maksasolu ja jostain tulee lihassolu ja muuta, niin on sellaisia epigeneettisiä markkereita, mitkä määrää sen, että se solu toimii maksasoluna ja joku solu toimii lihassoluna ja joku silmäsoluna. Ja sitten kun ne vanhenee, niin ne saattaa menettää tämän kykynsä, eli sen tulee epigeneettisiä muutoksia, jolloin lihassolu muuttuu vaikka maksasoluksi tai ei tiedä mitenkä toimii. Ja silloin niistä sanotaan, että ne on seneskenssejä soluja. Ja ne ei niin kuin auta sitä kudosta, vaan ne usein niissä vielä aiheuttaa tulehdusta ja haittaa sen toimintaa. Ja sen takia, kun me vanhetaan, niin meidän lihasvoima heikkenee ja muuta kuin nämä seneskenssien solujen määrä kasvaa. Ja nämä huomasivat, että tämä painehappihoito vähensi näitä seneskenssien solujen määrää yhtä paljon kuin ne olisi nuortunut 25 vuotta. Ja tällä hetkellä Bezos ja kumppanit kehittää lääkehoitoa sille, että ne saisi lääkkeellä hoidettua sitten pääsi eroon näistä seneskenssisoluista. Ne käyttää miljardeja siellä Jenkeissä lääkehoitoa, millä ne saisi sen saman vaikutuksen, mikä on mielenkiintoinen. Ja ongelma on, että saadaan sitä markkinoille sen takia, että me pelkään, että se voi aiheuttaa sitten syöpiä ja kaikkea muuta, mutta tällä nyt se ainakin on saatu vähenemään. Ja tietenkin näitä muutoksia ei näy päälle päin, mutta se mitä huomaatte, kun käytte painehappihoidossa, niin muutaman viikon jälkeen, kun katsotte peiliin, te huomaatte, että te näytätte nuoremmalta ja se iho on parempi, se on verenkierto on parantunut ja muuta. Ja tutkimuksen mukaan se ei ole placebo-efekti, vaan nämä laittoi näitä eläkeikäisiä painehappihoitoon ja ne otti niiltä sitten ihosta näytteen, missä oli mitattiin sen kollageenin määrää ja näitä elastisen säiteiden pituutta ja muuta, ja ne huomasi, että nämä kollageenin määrä nousi ihossa ja nämä elastisen elastinisäikeiden pituus kasvoi samalla lailla, että olisi nuortunut 30 vuotta. Eli tässä on nyt useampi muuttaja, mikä viittasi, että tämä nuorentaa kehoa. Ja sitten tietenkin, kun olet kiinnostunut liikunnasta, niin tänä vuonna ilmeisesti tutkimus, missä kanssa oli näitä yli 65-vuotiaita henkilöitä. Ja tässä oli muistaakseni 35 henkilöä kontrolliryhmässä ja 35 tässä käsittelyryhmässä. Ja ne huomasi, että tämä painehappihoito paransi maksimaalista hapenottokykyä ja samoin se paransi sydämen verenpumppaustehoa, muistaakseni oli 23%, mikä on aika huima. Eli tässä ei sanottu, että mitä se vastaa iältään, mutta kyllähän se täytyy olla vuosikymmeniä myös tämäkin. Ja muistakaa, nämä oli vanhoilla ihmisillä tehtyjä, ja niillä alkaa jo tuntumaan. No, vielä uskomattomaa on se, mitä tämä vaikuttaa aivoihin. Eli kun perinteisesti ajateltu, että kun tullaan vanhaksi, niin sitten aletaan muisti heikkenee ja se on vääjäämätöntä. Ja nämä antoi painehappihoitoa. Tässä oli 33, jotka sai painehappihoitoa ja 30, jotka oli kontrolleja. Ja ne osoitti, että tämä paransi niiden kognitiivista kykyä siten, että on vuosikymmeniä nuorempia.
Ja ne laittoi tekemään testejä niitä ja osoitti, että niillä, jotka oli kontrolliryhmässä, se ei muuttunut, mutta niillä, jotka sai painehappia, niin alkoi pärjätä niin kuin nuoret ihmiset niissä. Ja tämä ei jää pelkästään näihin, vaan mikä on paljon mielenkiintoisempaa, on se, että tietenkin näissä on se ongelma, että joku voi sanoa, että tämä johtuu vain siitä, että nämä haluaa kaupata painehappihoitoa. Ei kannata uskoa niihin. No, tietenkin kannattaa olla aina kriittinen, mutta mut vakuutti ei niinkään nämä tutkimukset, vaan se, että kun näitä samoin tutkii koe-eläimillä. Ja kun nämä laittaa hiiriä ja rottia tankkiin, niin ne rotat nuortuu ja hiiret nuortuu siellä. Ja ne on osoitettu, että tämä laskee niillä sen lisäksi, että ne hoikkenee siellä, niin se vähentää niillä sitten matalastista tulehdusta ja kroonista stressiä ja muita tekijöitä. Ja tämä alkaa olla suhteellisen vakuuttava tämä näyttö. Mutta ehkä yllättävin tutkimustulos tuli tämän vuoden maaliskuussa. Eli mä olin seurannut, mä kiinnostun tästä vuonna 2020 tästä, kun tuli nuo ensimmäiset nuortunsuutut. Mä olen seurannut tätä tutkimusta ja nyt tuli niistä tutkimuksista meta-analyysi, missä yhdistetty iso määrä tutkimuksia. Ja ne tutki Alzheimerin hoitoon tätä. Ja nämä huomasi, että kun normaalisti me puhutaan siitä, että millä pystytään hidastamaan Alzheimerin tautien etenemistä, niin nämä tutkimukset näkyy, että se ei hidastunut, vaan se käänsi sitä paranemiseksi. Eli niiden vanhusten, jotka sai painehappihoitoa, niiden kognitiivinen suorituskyky ja muisti, ja nämä alkoi huomattavasti nuortua. Se on helppo niitä aikaisemmien tutkien mukaan ymmärtää, että se on ihan realistista. Ja myös niiden kyky toimia kotona itsenäisesti niin kuin, muiden ihmisten arvioimana, niin kasvoi 10 kertoja enemmän kuin mitä kontrolliryhmässä. Eli se vaikutus oli huomattava. Niitä on vähän hankala tuloksia esitellä, kun ei ole vertailuryhmää, mutta kun esimerkiksi tässä on meta-analyysi, jos tässä näkyy, että näitä onko nyt 10 tutkimusta, mistä tämä on tehty, niin tämä testisuure on aivan eri luokkaa kuin mikään lääkehoidot, mitä näihin annetaan. Eli tämä on tosi tehokas hoitomuoto. Ja tämä esimerkiksi on tämmöinen, minkä suhteen nämä testasivat, tämmöinen mini-mental state examination, mikä on perus dementiatesti, mitä käytetään maailmalla, niin näkyy, että ne on vähemmän dementoituneita. Ja samoin, jos ajatellaan, että niitä ei pidä antaa sen takia, että ne voi olla haittavaikutuksia, niin tässä oli 800 henkilöä tässä meta-analyysissä, mitä oli tutkittu. Eli jos onko 800 ihmistä riittävä tutkimus, niin mun mielestä se on aika paljon riittävää, mutta tietenkin ne, jotka haluaa myydä jotain pillereitä, niin ne ei välttämättä ole samaa mieltä. Mutta tässä näkyy, että nämä haittavaikutukset ei eronnut kontrolleista. Eli sen lisäksi, että siitä ei ole mitään haittavaikutuksia ja sillä oli suuret vaikutukset, niin jos katsotaan hyöty ja haitta, niin se aika voimakkaasti kaatuu tähän, että tuo ylipainehappihoito on aika ylivoimainen hoitomuotona tässä. Tätä kun netissä on sitten keskustellut, niin lääkärit vaan sanovat, että no, ei ole mahdollista, että tulee liian kalliiksi tämä hoitaminen. No, sekin on vaan jos yhteiskunta haluaa, niin se on helposti ratkaistu. Eli pystyy tekemään isolle massalle, jos se vaan halutaan. Mutta se on helppo ymmärtää, jos se 1 000 € kertaa, että joku vanhukselle pitää antaa 60 hoitokertaa, niin 60 tonnia vanhus, niin se alkaa kertymään siinä, mutta kun se ei tarvitse olla niin kallista, koska mitä pystytään, jos halutaan panostaa, niin se on tehostettu. Ja tosiaan tämä ylipainehappihoidon muut hyödyt näillä vanhuksilla oli, että se vähensi oksidatiivista stressiä, eli se oksidatiivinen stressi on se, mikä tekee sen tuhoja sitten keskushermostossa, ja se vähensi myös matalasteista tulehdusta. Näillä ei tietenkään voinut ottaa näytteitä sieltä aivoista, koska se olisi eettisesti ollut me ei tiedä kuinka paljon esimerkiksi ne tauproteiinit ja muut, mitkä siellä sitten keräytyy ja aiheuttaa haudioita, niin väheni. Tätä varten tosiaan pitää tehdä eläinkokeita. Mutta tosiaan tässä meta-analyysissä
johtopäätös oli, että tämä ylipainehappihoito on tehokas ja turvallinen hoitomuoto Alzheimerin tautiin. Olisi voinut kuvitella, että tämä olisi ollut Ylen pääuutinen. Tätä ei ollut yhdessäkään Suomen tiedotusvälineessä. Tämä on julkaistu huipputiedesarjassa, eli se on mennyt vertaisarvioinnin ja kaikki lävitte. Ja maailmalla tämä saa näkyvyyttä, ei Suomessa. Miksi ei Suomessa? Eikö Suomessa yhtään tiedetoimittajaa, joka on kiinnostunut aiheesta? Mutta sillä on syynsä, miksi ei lävitä. Ja tosiaan, jos me halutaan ymmärtää sitä mekanismia, niin tämä tosiaan, tämä on tiedetty jo jonkin aikaa, että tämä auttaa Alzheimerin taudin hoitamiseen. Mutta jos te käytte juttelette Alzheimerin hoitoa tarvitsevia lääkäreitä, niin en ole koskaan kuullutkaan tästä. Ja tässä Aging-lehdessä, mikä on alan johtavia tiedesarjoja, vuonna 2021 julkaistiin tutkimus, missä ne antoi Alzheimer-potilaille painehappihoitoa, mutta ne myös halusivat tutkia tätä fysiologisia mekanismia hiirimalleilla. Eli tässä aikaisemmissa meta-analyysissä oli vain sellaisia tutkimuksia, missä oli kognitiivisia testejä, mutta ei aivokuvantamista. Ja tässä on nimenomaan se, että pystytään aivokuvaamisella katsomaan, mitä siellä tapahtuu siellä aivoissa. Ja hiirikokeissa, missä nämä on saanut painehappihoitoa, näkyy se, että se amyloidiplakin määrä aivoissa, joka sotkee sitä aivon toimintaa, niin kontrolliryhmässä tämän kokeen aikana kasvoi 12,3%, mutta niissä, jotka sai painehappihoitoa, niin se väheni 40%, mikä on aika huima väheneminen. Eli silloin kun me puhutaan ihmistutkimuksissa, kun ne on, puhuu muutamien 10% hidastumisessa, niin tässä puhutaan niin kuin ihan toiseen suuntaan menevästä. Ja tässä näkyy hyvin kuvassa, miten noin keskimäärin väheni noin plakki aivoissa. Eli ihmisellä tätä ei pysty tutkimaan, kun me ei voida ottaa ennen ja jälkeen näytteitä aivoista, mutta aivokuvantamistutkimuksissa, missä nämä sai 60 kertaa tätä painehappihoitoa, niin huomasi, että se paransi aivon kognitiivista toimintaa 16-23% niin aivokuvantamisen perusteella. Eli se vastasi aika hyvin myös niitä testejä, mitä on niin kuin, kirjallisia testejä ja muita, mitä niillä on testattu. Mutta se, että mielenkiintoinen on se, että kuinka paljon ne antoi näille hiirille sitten painehappihoitoa. Ne antoi 20 hoitokertaa. 20 hoitokertaa riitti tiputtaa 40% tätä. Ja jos me ei tiedetä, meneekö ihmisellä samaan suuntaan, mutta jos alettaisiin tutkimaan, niin ja aivokuvantamisilla ja muilla, niin sitä pystyttäisiin aika paljon selvittämään. Ja tosiaan tämä maailmalla, esimerkiksi tämä Alzheimer-tutkimus 2021, niin se oli Telegraphissa iso juttu, ja se, samoin se sanottiin, että se pysäytti tämän Alzheimerin, ja sitten siellä löytyi muissa tiedotusvälineissä sanotaan, että kääntää sen paranemiseksi ja muuta, mutta ei Suomen mediassa. Mielenkiintoinen juttu. Ja jos se lääkäri ei harrasta tiedettä, niin kuin mä olen tämmöinen hullu harrastaja, joka lukee iltaisin tiedelehtiä ja muuta, niin näihin ei välttämättä törmää. Mutta mä en ole lääkäri itse, mutta mä sitten huolimatta lueskelen näitä. Ja se on helppo ymmärtää, eli se pitäisi vaan saada Suomessa yleiseen tietoisuuteen. Niin kuin ne lääkärikin osaa lukea, ja sitten lukee näin, niin on aika vakuuttavaa. Mutta niin kauan kun näistä ei puhuttu ja ne yleisessä tiedossa, niin ei kukaan osaa suositella näitä. Ja mulle tuli kysymyksiä, sitten kun mä olen tuosta Alzheimerin taudista kertonut sosiaalisessa mediassa, että vaikuttaako se Parkinsonin tautiin. Mä kaivoin tuossa junamatkalla artikkeleita. Sitä on tutkittu 13 tutkimuksessa Parkinsonin tautiin, ja siinä on mukana 958 koehenkilöä, eli tosi paljon tutkittu. Ja uusimmassa meta-analyysissä, joka tuli heinäkuussa, niin siinä todetaan, että tämä motorista toimintaa ja vähentää näitä Parkinsonin oireita ja parantaa unenlaatua. Ja millään lääkehoidolla ei ole yhtään samaa tasoisia, mutta veikkaan, että aika nopeasti laitetaan Parkinsonia hoitamaan täällä. Tämä on sen verran hyvää näyttöä. Ja itse asiassa
Parkinsonin hiirimallilla maailmalla ne pystyy osoittamaan sen tarkan mekanismin, mihin se perustuu. Eli se vaikuttaa SIP-pathwayn kautta hermosolujen toimintaa ja samoin myös muuttaa sitä mikrobiomia. Eli sen lisäksi, että se on selkeästi näyttää, että se auttaa siihen ja myös ymmärretään se mekanismi, niin se on aika pitkällä. No, jos te googlailette urheilua ja ylipainehappihoitoa, niin te huomaatte se, että aika monet maailman huippu-urheilijat käyttää ylipainehappihoitoa. No, Cristiano Ronaldo on monessa jutussa kertonut, että sillä on kotona painehappitankkeja. Michael Phelps on käyttänyt jo vuosia. Se jäi kiinni vuonna 2012. Aika paljon aikaa edellä niin se jäi kiinni siitä, että se käytti olympialaisissa painehappihoitoa. Ja olympiakomitea virallisesti nuhteli sitä siitä. Se sanoi, että se rikkoo olympialaisten henkeä, mutta se ei niin rangaistavaa sen takia, että ei happi voi kieltää. Ja se oli silloin mediassa, mutta jännä juttu, että jenkit ja monet NHL ja seurat ja muuten käyttää tätä, mutta kun me oltiin yhteydessä TPS ja kysyttiin, että onko ne kiinnostunut tästä, että kun se on turkulainen seura, niin tietenkin kysyttiin, niin ne sanoi, että ei ole tarvetta siihen. Lääkäri, joka siellä sanoi, että ei ole tarvetta ylipainehappihoitoon. No ei sitten. Ja samoin monella jalkapalloilla muulla on löytyy sosiaalisessa mediassa, mistä kertoo, että ne käyttää Tiger Woods käyttänyt ja muuta. Ja Michael Jackson itse asiassa käytti painehappihoitoa, mutta se ei ilmeisesti ymmärtänyt, miten se toimii, kun päätettiin, että se nukkui siellä. Se on enemmän haittaa kuin hyötyä, kun se pitää ottaa lyhyenä pätkänä, niin se on hyötyä. Mutta esimerkiksi jos koe-eläimille tehdään siten, että laitetaan elämää painehappitankkiin, ne elää lyhyemmän ajan siellä. Mutta kun siirretään vain se tunti päivässä, niin ne elää pidemmän ajan. Eli se jatkuva siellä painehappiolla ei ole hyvä asia. Eli se aiheuttaa oksidatiivisen stressin ja se pitää muistaa. Eli kaikki on myrkkyä, vesikin on myrkkyä, kun sitä juo liikaa. Eli, ja urheilun kannalta on jonkin verran näyttöä. Ja itse asiassa ei ole sattumaa se, että siellä olympialaisissa Kiinan olympiajoukkueella on linja-auto tai rekka-autoa, missä on ylipainehapitankki, ja ne käy siellä olympialaisissa tankissa, ja ihmetellään, miksi suomalaiset urheilijat ei pärjää. Se on itse asiassa aika kaupan käyttänyt sitä. Ja tutkimuksen osoitettu jo osassa, mikä on hyvin tehty, että se lisää maksimaalista hapenottokykyä. Eli silloin oikeasti näyttöä. Eli silloin kun ollaan huippu-urheilussa pienellä hyödyllä saadaan niin kuin ero siihen kilpailijaan, niin täällä voi olla aika ratkaisevassa roolissa. Tässä löytyy tutkimuksia, missä ei ole löydetty vaikutuksia, mutta jos ne tutkimuksia lukee kriittisesti ja katsoo lävitse, niin ne tutkimukset, mitkä on laadukkaita ja niissä on riittävästi koehenkilöitä ja niissä on kun on kontrolli, niin niissä näkyy, että tällä on vaikutusta. Samoin tätä on käytetty pidemmän aikaa urheiluvammojen hoitamiseen. Ja uusimman review-artikkelissa, kun tuli tänä vuonna, niin siinä johtopäätöksessä tulee se, että tiedetään, että tämä vaikuttaa myös turvotukseen ja iskemisiin vammoihin ja kollageenisynteesiin ja moniin muihin lisää angiogeneesia, eli tulee uusia verisuonia ja kaikkea muuta. Eli täällä olisi potentiaalia hoitaa urheiluvammoja, mutta tätä ei tutkittu riittävästi. Ja esimerkiksi viimeisin meta-analyysi ei löydetty eroa sinne, että urheilun jälkeen lihaksen särky olisi vähentynyt, mutta näissä on ongelma, että ne on huonoja tutkimuksia, niin usein puuttuu kunnon kontrollit ja muuta. Mutta se, mitä me ymmärretään sen taustalla, niin se on hyvin todennäköistä, että tämä on aika tehokas. Mutta tätä tutkimusta on menty enemmän lääketiede edellä, eli on enemmän lääketieteellisiä vaivoja etsitty hoitoa. Ja sen takia kaikki Parkinsonin tautia näitä on tutkittu paljon, mutta urheiluvammoihin ei. Eli ne urheiluseurat, joilla näitä on ollut käytössä ja muuta, niin niillä ei ollut tärkeintä saada
tieteellistä näyttöä, vaan se, että saa ne pelaajat nopeasti sieltä pihalle, eikä ne tutkimuksia ole tehty sen takia niin paljon. Mutta ei veikkaan, että kun tämä räjähtää, tämä ylipainehappihoidon suosio, se on maailmalla räjähtynyt. Turussa se, Etelä-Suomessa ainakin se räjähti tuossa kesällä, ja sen tuli 3 ylipainehappihoitoa tarjoavaa klinikkaa pelkästään Turkuun, ja Tampereella on tullut myös niitä ja muuta. Tämä sama tapahtui muutama vuosi sitten Jenkeissä, että niitä alkaa tulla joka paikassa. Mulle jatkuvasti ihmiset lähettää erilaisten julkiksen haastatteluja, missä ne kertoo, että ne käyttää painehappihoitoa. Eilen lähetettiin Paris Hiltonista, missä kertoo, että sillä on kotona painehappitankki. Ja sitten siellä on Justin Bieberillä, niillä on oma painehappitankki. Ja nämä rikkaat alkaa olemaan. Ja tämä on maailmalla mennyt aika paljon eteenpäin vielä. Esimerkiksi valitettavaa tosiaan se, että Venäjällä tämä on suositumpaa kuin Suomessa. Eli Putin niitä muuttuneen käyttää tätä melko varmastikin käyttää. Ja siellä se on mennyt jo niin pitkälle, että niillä on sairaalassa leikkaussaleja, mitkä on painehappea. Sen takia, että kun tehdään leikkaus, niin anaerobiset bakteerit ei ole ongelmia. Eli täytyy vähemmän käyttää sitten antibiootteja on se leikkauksen jälkeen. Ongelmana on siinä, että se pitää olla hyvin tarkka, ettei tule kipinöitä tai mitään muuta, mutta se idea on aika hyvä. Ja tämä todennäköisesti on ratkaisu moneen antibioottiresistenssin bakteerin aiheuttamaan haava- ja näiden hoitamiseen, ja niitä käytetäänkin maailmalla. Mutta jännä juttu, että näitä ei niin yleisesti tuoda esille. Ja tosiaan mielenkiintoinen kysymys, että miksi tämä ylipainehappihoito ei vielä lyönyt itseään läpi Suomessa? Tietenkin Suomeen tulee aina kaikki niin kuin vuosia myöhemmin niin kuin muualle maailmassa, mutta se ei ole ainoa selitys. Ja yksi selitys on se, että lääketieteessä oli vallalla ajatus siitä, että vanheneminen johtuu vapaasta radikaalista. Eli oli tämmöinen vapaa radikaaliteoria. Eli nämä vapaat radikaalit aiheuttavat oksidatiivista stressiä, joka sitten tuottaa tämän vanhenemisen. Ja sen takia meille syötettiin yhtään aikaa antioksidantteja. Niitä oli antioksidantipillejä joka paikassa. Antioksidantit hidastaa vanhenemista. Mutta sitten kun alettiin tekemään eläinkokeita, niin huomattiin, että kun ne antoi antioksidantteja koe-eläimille, niin eli lyhyemmän ajan. Samoin sitten kun ne alkoi tutkimaan ihmistutkimuksia, missä ne on antanut antioksidantteja, huomasi, että ne, jotka sai antioksidantteja, niin ne oli lyhyempään kuin ne, jotka ei saanut, ne oli kontrolliryhmä. Ja tosiaan kun oltiin ajateltu, että nämä antioksidantit auttaisivat näiden happiradikaalien neutraloinnissa, me tulee liikunnasta tai väärästä ravinnosta, tupakoinnista ja muusta ympäristömyrkystä ja raskasmetallista ja stressistä, niin se olisi ollut tämmöinen niin kuin hyvä lääke. Mutta se koko teoria romuttui sillä, koska ymmärrettiin, minkä takia se antioksidanttien syöminen ei ollut hyvä asia. Ja se johtuu siitä, että se oksidatiivinen stressi on hyödyllistä pienissä määrin, mutta isossa määrissä se on haitallista. Eli kun te menette vaikka kylmää, niin se kylmä käynnistää elimistön korjausmekanismeja. Ja sama myös hapen, eli kun te menette sinne tankkiin, teille tulee hetkellisesti iso määrä oksidatiivista stressiä, ja sitten se menee pois, ja se oksidatiivinen stressi käynnistää elimistön korjausmekanismeja. Mutta silloin kun te olette koko ajan siellä, vaikka ne koe-eläimet, jotka on koko ajan siellä sadassa, niin se oksidatiivinen stressi jää päälle, eikä se mene pois, jolloin se, ja sen takia tosiaan tämä koko ajatus, että tämä vanheneminen johtuisi tästä hapesta, niin se on romuttunut, mutta se on edelleenkin se, mitä opetetaan lääketieteessä juttuna. Ne lääketieteen kirjat tulee vuosia myöhässä siitä, mitä tutkimusnäyttö on. Ja ne löytyy myös biologian oppikirjassa edelleen, mutta se on tosiaan, puhutaan tästä hormensista, eli pieni määrä myrkkyä voi olla hyödyllinen, mutta iso määrä haitallinen. Ja tämä on monessa, se aktivointi- ja korjausmekanismia. Toinen tutkimusryhmä on tätä tutkinut koe-eläimillä, niin on sellainen mielenkiintoinen ilmiö, että meidän elimistö ei ole tottunut sellaiseen tilanteeseen, että meillä on liikaa happea. Sitä ei koskaan evoluutioympäristössä ole tapahtunut. Meillä on suhteellisen vakaa happipitoisuus ollut
meidän lajilla. Tietenkin kivihihikaudella happipitoisuus oli 60%, mutta me oltiin aika erinäköisiä silloin. Ja niin sen sijaan on tilanne, että meidän kehossa on liian vähän happea ja se on hypoksiatila. Ja jos solu on joutunut hypoksiatilaan, niin se käynnistää korjausmekanismi, mikä korjaa tämän hapenpuutteen aiheuttamia vaurioita. Mutta meillä on kehittynyt siis mekanismi, mikä tunnistaa hapenmäärän muutokset. Mutta silloin kun me mennään painehappihoitoon ja meillä nousee se happipitoisuus, niin se ei reagoi siihen samalla lailla, kun se hapenmäärä olisi laskenut. Ja se käynnistää solutasolla niin korjausmekanismit. Eli solu luulee, että se on tullut hapen aiheuttamia vaurioita sinne. Se lähtee korjaamaan niitä, mutta siellä ei sitä vaurioita, jolloin se nuorentaa sitä solua. Eli se käynnistää sen saman mekanismin, mikä normaalisti hapenpuute aiheuttaisi, mutta kun sitä vaurioita ei ole, niin se lähtee nuorentamaan sitä solurakenteita sieltä. Ja sieltä lähtee sitten, lähdetään putsaamaan niitä seneskenssisoluja ja kaikkea muuta mitä normaalisti. Sen takia se pieni määrä oksidatiivistressiä on hyvä asia. Ja silloin kun me syödään antioksidantteja, joka estää meiltä sen oksidatiivisen stressin, niin me ei saada sitä hyötyä. Sen takia ne koeeläimet elää lyhyempänä. Ja sen takia on hyvä, että me tehdään hitreenausta tai me tehdään kylmäaltistusta tai näitä, koska niin se käynnistää elimistön korjausmekanismin ja hormoniefektin seurauksena. Ja tosiaan tämä on mennyt niin pitkälle tämä homma, että nykyään ylipainehoidon hoitaa jo lemmikkiäkin, rikkaat hoitaa tätä. Tietenkin jos täällä on koira ja haluatte, että se koira elää pitkään, niin miksi te laittaisi painehappihoitoa sille? Ja jos sillä on tehty leikkaus, niin se leikkaus paranee nopeammin. Ja tämä on iso bisnes. Mä katselin matkalle, että paljon tämmöiset tankit maksaa koirille, niin se on 14 000 €. Jos on rikas ja haluatte pitää koira hengissä, niin mikä siinä sitten? Ja tietenkin mä voin tähän loppuun kertoa vähän epätieteellisemmän sen takia, että tutkimusnäyttöä on vähemmän. Mutta jos te haluatte tehostaa ylipainehappitehoa, niin on olemassa keino, mikä auttaa tähän. Ja tämä ei ole pelkästään mun näkökulma, vaan mä itse olen katsellut näiden johtavien alan asiantuntijoiden haastatteluja ja niitä israelilaisten tutkijoita, jotka tutkivat tätä aihetta. Ja yllättäen se, mikä auttaa tätä, on ketoosi. Se on vähän yllättävää sen takia, mutta se käy järkeä. Ja itse asiassa mä lähdin, kun ne sanoi haastattelussa, että kannattaa käyttää ketoosia, niin mä lähdin tutkimaan, että mihin se perustuu. Ja siellä on eläinkokeita, mitkä on osoittanut, että se itse asiassa pitää paikkansa. Ihmiseltä ei ole tehty tutkimuksia, missä olisi osoitettu, että ketoosi parantaa, vaan ne on pelkästään kokemusperäisesti sanonut, että se auttaa. Mutta eläimillä on tehnyt kokeita. Ja nämä teki kokeen hiirillä, missä ne infektoi hiireä syövällä, eli syöviä ihmiseltä etäpesäkkeitä hiirelle, ja sen seurauksena ne hiiret eli noin keskimäärin kuukauden. Mutta jos ne laittoi ne ketogeeniselle ruokavaliolle, niin se ketogeeninen ruokavalio pidensi niiden elinikää selvästi, melkein 50%. Jos ei tiedetään, mistä se johtuu, koska sokeriaineenvaihdunta on keskeisessä roolissa syöpäsolulla. Ei syöpäsolulla energiantuotanto perustuu glukoosi, solulimassa tapahtuvaa rypälehappikiertoa, ja se käyttää hirveästi glukoosia. Mutta nämä huomasivat semmoisen mielenkiintoisen jutun, että jos laittoi painehappihoitoa, kuten näkyy tuossa, niin se painehappihoito ei nostanut yhtä paljon pidentänyt elinikää sen syövän seurauksena. Se selkeästi pidensi tilastosti merkittävästi, mutta kun ne antoi sekä ketogeenistä ruokavalioa että painehappihoitoa, niiden elinikä pitää 77,9% taitaa olla nopeasti laskee. Eli se ketogeeninen ruokavalio yhdistettynä painehappihoitoon tehostaa sen painehappihoidon tehoja. Se ei ole, näiden israelilaisten tutkimusten mukaan se ei ole pelkästään syövän, mutta ilmeisesti monessa muussa asiassa. Ja se johtuu siitä, että ketoosi, nämä aineet, mitä veressä on, niin monet niistä on antioksidanttisesti toimivia. Eli silloin kun painehappihoidossa tulee se piikki, niin silloin
se piikki menee nopeammin pois ja sitten elimistö pääsee aloittamaan korjausmekanismi, kun olette ketogeenisellä ruokavaliolla. Ja samoin väittää, että se myös tekee syöpäsolusta herkempiä hapelle. Siitä on jonkin verran näyttöä. Mutta tosiaan tämä ketogeeninen ruokavalio on aika mielenkiintoinen ajatus. Odotan mielenkiinnolla, kun ensimmäiset tutkimukset ihmisellä tulee tänne, mutta siellä, mitä me ymmärretään solutason mekanismista, niin siinä on ihan järkeä. Ja kiitoksia. Mä yritin tuntia pitää suurin piirtein osun ja kiitoksia, kun jaksatte kuunnella. No niin, eli asiantuntija-osio olisi ensimmäinen setti käyty. Ja tuossa niin kuin alkuohjelmassa sanoinkin, että halutaan haastatella sitten vielä meidän Mäkipää ja Eetu Nousiaista, niin muutamia kysymyksiä kysyn tuohon ylipainehappihoitoon liittyen, mutta voisit ensin oikeastaan vähän kertoa sun omasta taustasta ja sitten ehkäpä kenties vähän avata meille keväästä tapaturmaa. Joo, tosiaan Eetu Nousiainen olen ja mäkihyppääjä ja keväällä kävi semmoinen pieni accidentti tuossa kauan viimeisissä kisoissa, että kaaduin ja sitten minulta leikattiin eturistiside. Sen seuraavana myös toi pitempi kierrokkarapessin ja sekin sitten korjailtiin ja siitä alkoi pikkuinen projekti sitten tällä pyramidin kanssa, että miten saataisiin takaisin mäkkeneisiin. Siinä on koko kesä painettu niitä juttuja. Se on ehkä ollut aina. Mikä on polven tilanne tällä hetkellä? Erittäin hyvä. Se, että tavoite on, että 2 viikon päästä mäessä. Ensi viikon tiistaina saa viimeisen varmistuksen siihen, kun käy lääkärillä, mutta näillä näkymin on erittäin todennäköistä, että pari viikon päästä pääsee hyppäämään ja sitten niin kuin tammikuun puolella takaisin kisoihin, että on hyvin mennyt. Hyvä. Meillähän oli alkuun, tosiaan meille tuli tänne pyramidille tämä ylipainehappihoito vasta nytten, parisen kuukautta suurin piirtein ollut, mutta tavallaan tähän polven kuntoutukseen, niin siihen ensin käytettiin tämmöistä X-Tone lihastimulaation laitetta, joka sitten oli apuvälineenä siinä hermotuksen parantamisessa ja lihasvoiman takaisin hankkimisessa, ja se oli ennätysnopea kuntoutuminen, niin kuin tämä alkuosio. Mutta nyt sitten ihan niin kuin tähän liittyen, tähän ylipainehappihoitoon, niin mitenkä oletko huomannut, että se olisi vaikuttanut jotenkin yleisesti sinun palautumiseen, lihastiväsymykseen, energiatasojen palautumiseen tai muuhun? Joo, siis tässä kun on niin kuin, totta kai siis se on itsekin mielenkiintoista, että mitä tästä kaikkea on niin kuin jäänyt käteen, niin sen on huomannut, että on paljon niin kuin virkeämpi aamuisin varsinkin, ja sitten on kyllä niin kuin tämmöiset lihaskivut ja sitten myöskin tuossa polven osalta niin kuin uudet ärsykkeet on aikaisemmin ollut semmoisia tosi jumiin vetäviä ja sitten myös niin kuin turvotusta on tullut tosi herkästi. Nyt ei ole niin kuin mitään semmoisia tullut, vaikka on paljon kovempaa treeniä tehty tässä viime aikoina. Niin. Sitten myös monen puolella on tietenkin ollut silleen seuraillut kellon kanssa, en nyt mitään sen ihmeellisempää, mutta että niin keskisykkeet on tippunut ja myös sitten niin kuin sykevälin vaihtelu on noussut oikeasti semmoinen lukeminen, mitä mulla ei keskiarvoisesti ollut koskaan. Että sinällään palautumisen tila on niin kuin parempi sen kanssa. Että... Joo, tätä jos ajattelin, että mitä kaikkia mittareita olet tavallaan käyttänyt siinä, mutta sykevälin vaihtelu on varmasti semmoinen yksi. Joo. Mites hiihtelet myös, eikö vain? Erittäin harvoin. Ei ole meikäläisen mutta oliko se niinku harrastunut puolelta? Tiedän, joku idioottimainen päähänpistys. Okei. Mä ajattelin kysyä, että olet huomannut vaikutuksia suoritus- ja hapenottokyvyssä. No siis sinällään tosi vähän hiihän, niin yleensä sitten aina kun lähtee eka kertaa polville niin hiihtämään, että muutamia kertoja muissa käy hiihtämässä, niin nyt kävin viime sunnuntaina tuossa kylmiltään vajaa 15 kilsaa hiihtämässä, niin ei ole varmaan ikinä ollut niin helppoa hiihtäminen, mutta siis niin, oli... Kenties se on happihoidon. Katsotaan, siis mehän tehtiin ennen happihoidon aloittamista, mehän tehtiin maksimihapenottokyvytestit, niin sinällään sitten tuossa oliko ensi kuun niin loppupuolelle tarkoitus tehdä uudestaan, että kun
lähemmäs 20 kertaa tulee mulla käytyä tuossa. Niin, katsotaan sitten mitä. Niin, eli saadaan myös ihan tämmöistä niin kuin mitattavaa dataa sitten sen pohjalta. Varmasti kiinnostaa myös, että kuinka paljon happihoitokertoja on tällä hetkellä takana, niin monta niitä nyt on? Nyt on 12. Yes. Tänään äsken kävin vielä. Joo, hyvä. Hei, kiitos sinulle haastattelusta ja jatketaan sillä tavalla, että pidetään pieni tauko. Otetaan tasaluku, eli jatketaan 10 vaille, niin verkkopuolella osallistujat voitte ottaa myös sitten kotikatsomassa pienen breikin sinne ja jatketaan tuossa 10 vaille. Palataan sitten niihin kysymyksiin sen jälkeen. Hyvä, mutta joo, hei, kello on pykälässä, niin jatketaan. Tehdään sillä tavalla, että nyt käydään tämä kysymykset osio sillä tavalla päin, että otetaan ensin tästä yleisöstä kysymykset ja sen jälkeen sitten tänne chatin kautta tulleisiin kysymyksiin. Ja jos sitten Markus vastailet näihin, niin oliko ensimmäisenä mikä kysymys oli ainakin sieltä? Joo, tuossa jo juttelinkin aikansa, niin olen kummasta, että mistä se johtuu, että eri ihmisillä vaikuttaa, niin sen vaikutuksen nopeus ja tämän ylipainohoidon vaikutuksen nopeus on ihan erilainen eri ihmisillä. Joo. Heti ja osalla on ihan Mä toistan sun kysymyksen, koska se ei todennäköisesti tuonne verkkoon muuten kuulu. Eli sitä kysyttiin, että miksi eri ihmisillä se vaikutus on erilainen vai? Joo, eli vaste tulee niin, eli tavallaan se hoidon vaste tulee eri aikaan. Joo, eli se on hyvä kysymys ja se näyttää, että ihmisen perusterveydentila vaikuttaa siihen, miten se reagoi. Esimerkiksi jos henkilöllä on uniongelmia ja muita, niin se ei kerkeä palautua yhtä nopeasti siitä, kun henkilö joutuu ottamaan enemmän hoitosarjoja. Mutta tiedetään, että sitä esimerkiksi auttaa uniongelmiin, saa korjattua sitä, niin kuin ne korjausmekanismi pääsee käyntiin. Ja toinen on se, että jos ajatellaan nimenomaan akuuttia, niin sen myös terveydentila vaikuttaa tähän. Eli osa saattaa kokea sitä, että ne tulee hyvin väsynyt olo painehappihoidon seurauksena. Ja toista kokee, että se olisi joisi useamman kupin kahvia. Ja se johtuu ilmeisesti samasta syystä, kuin minkä takia monet sairastuu, kun ne on ollut pitkän aikaa kroonisessa stressissä ja alkaa loma. Eli krooninen stressi laskee immuunijärjestelmää alas, jolloin teillä on infektioita kehossa ja sitten kun stressi lähtee pois ja immuunijärjestelmä alkaa käynnistyä, niin sitten se tuottaa nämä kuume- ja flunssa-oireita, ne ei ole niinkään sen taudin aiheuttamia, vaan on niitä elimistön puolustusjärjestelmiä. Samalla lailla, jos te menette tankkiin ja teillä on joku mahdollinen sairaus ja esimerkiksi immuunijärjestelmä ei ole reagoinut siihen, niin se, että kun teidän vaikka immuunijärjestelmä tehostuu, niin se tuottaa tämän saman efektin. Eli tiedetään, että esimerkiksi me ruskutetaan sytokiinia ihmiseen, niin se aiheuttaa väsymyksen tunnetta ja muuta, koska se tuottaa sairauskäyttöön elimistö viesti, että nyt pitää levätä, jotta korjausmekanismi pääsee toimimaan. Eli se perusterveydentila siellä taustalla näyttää vaikuttava siihen, että miten henkilö reagoi. Mutta se ei tarkoita sitä, että jos se ekalla kerralla tuntuu väsynyt, niin että se jatkuisi niin, vaan sitten kun se immuunijärjestelmä on hoitanut tehtävänsä, niin se alkaa piristyminen siellä tulee vähitellen. Eli olen huomannut ystäviä, jotka on ollut siellä, niin ne on sanonut muutaman kerran jälkeen, että tuleepa sitten väsynyt olo ja joutuu nukkumaan paljon pidempään ja muuten. Mutta sitten kun ne on jatkanut sitä, niin sitten se terveydentila alkaa korjautua sieltä. Eli pitää ymmärtää, että osa näistä oireista, mitä me lääkitään, niin eivät ole sairauden aiheuttamia, vaan ne ovat elimistön puolustusmekanismin aktivoitumisen aiheuttamia. Joten se kysymys on sinänsä hankala, että se riippuu, mihin oireisiin me kiinnitetään huomiota. Ja tosiaan täytyy muistaa, että tämähän ei ole mikään ihmelääke. Eli jos te saatte parhaan tuloksen, niin teidän pitää syödä terveellisesti, nukkua riittävästi ja muuta. Eli tällä ei pysty korjaamaan, jos teillä on niitä työkaluja, mitä se voi
käyttää. Eli pitäisi saada antioksidantteja, karotenoideja ja kaikkea muuta siellä. Ja, no, itse asiassa sieltä löytyy netissä tutkimuksia, missä väitetään, että vaikuttaa krapulaankin, että jos menee krapulassa sinne, niin krapula paranee nopeammin, mutta tosiaan, jos käyttää rahaa siihen, että ottaa painehappihoitoa, niin minkä takia pilata sitä ilman alkoholia? Aivan. Hyvä. Eli muistakaa, että oma terveydentila vaikuttaa siihen, ja ne oireet, mitä me koetaan, että ne olisi haittavaikutuksia, niin saattaa olla itse asiassa elimistön kannalta positiivisia. Että se tulee väsymys lisää unen tarvetta, niin se ei välttämättä tarkoita sitä, että olisi ollut haitallinen, vaan nimenomaan sinne, että elimistö hoitaa hommaansa. Niin tähän liittyy vielä se, kun mä puhuin, että eräs henkilö tuossa, niin hän oli muiden vammojen lisäksi keuhkovammoja, niin hänelle tuli sellainen tosi huono olo ja niin kuin tavallaan yskitytty monta päivää tässä palautuksessa tapahtuu siihen päin. Täytyy myös muistaa se, että yksittäisen tapauksen perusteella on hankala sanoa mitään. Eli voihan olla, että se henkilö saa flunssan oireita, vaikka painehappihoidon jälkeen, niin se ei välttämättä ole mitään tekemistä sen painehappihoidon, se voi saada niitä jonkun muun asian takia. Niin, tuossa oli vielä, jos verkon puolella ei kuulunut tämä jatkokysymys, niin oli, että mistä johtuu, että yhdellä asiakkaalla on ollut niin, että on tullut sen painehappihoidon jälkeen, jos on ollut keuhkossa vaurioita, niin on jäänyt niin kuin yskä päälle. Eli siitä oli siihen liittyen tämä äsken. Ja täytyy muistaa myös, että yskä on elimistön adaptaatio, millä pyritään poistamaan haitallisia taudinaiheuttajia keuhkoista. Eli tutkimukset on osoittanut, että jos me annetaan yskää sairastavalle henkilölle yskänlääkettä, niin se yskä kestää pidempään ja se paraneminen on hitaampaa. Eli jos henkilöt voivat saada oireita myös senkin takia, että esimerkiksi se käynnistää nämä korjausmekanismit. Noita on hankala sanoa, yksittäisen tapauksen perusteella on tosi hankala sanoa mitään, mutta tutkimusten mukaan haittavaikutuksia ei tällä monenkaan sairauksen suhteen ole yhtään sen enempää kuin mitä kontrolliryhmissä. Hyvä. Olisiko muita kysymyksiä? Meillä on henkilökohtainen kysymys. Minulla oli 3 vuotta sitten toisesta vuodesta siltiä. Ja tässä muutama kerta käynytkin, niin haluaisin kysyä vaan sitä, että minkä verran se vaatisi, jos nyt on kokemuksia ylipäätään, montako kertaa esimerkiksi pitäisi käydä viikossa tai minkälaisia muutenkin ajatuksia on tullut siitä, että onko niillä mitenkin hyvä palautumismahdollisuus. Sen minä luin jostakin, että se olisi pitänyt aloittaa aika lailla pian sen kuulon alentamisen jälkeen. Niin silloin olisi parempi hoitovaste, mutta mullakaan ei ollut siellä tiedikolla ennen kuin vasta sitten kuollut jälkeen. Kukaan ei puhunut eläkäänkään puhunut siitä. Ainoastaan kuulolaitteesta voitiin puhumaan, mutta ei niitä nyt vielä ole. Joo, eli kysymys oli, että kuulon alenemaa ja tarkentavia kysymyksiä, että kuinka usein ja millä tiheydellä ylipainehappihoitoa tulisi ottaa, että sillä olisi paras hoitovaste. Mä en ole lääkäri, että mä voin periaatteessa antaa hoitosuosituksia, mutta tosiaan Helsingissä on Air-instituutti, mikä antaa ylipainehappihoitoa näihin kuulo-ongelmiin. Ja sitten on ihan paljon tutkimusnäyttöä, että se on niin kuin pätevää, mutta mä en pysty sanomaan, mikä on paras hoitokeino kuulo, mutta tutkimukset on osoittanut se, että jos halutaan ylipäänsä saada tehokkaampaa vastetta, niin pitäisi tehdä sarjoja. Eli peräkkäisenä päivinä otetut hoitokerrat tehostaa toistensa tehoa. Eli mä itse pyrin tekemään, että jos mä menen viikon putketta joka päivä, ja tutkimuksissa on osoitettu, että se olisi se parempi. Ja sitten esimerkiksi näissä tutkimuksissa, missä on nuorentamista tutkittu, niin ne on ottanut 5 kertaa viikossa tauko, viikonlopputaukoa. Näistä mä olen itse testaillut sitä, että mä olen koettanut erilaisia biohakkeria, mä olen katsonut mikä on, niin jos vetää liian pitkää sarjaa, niin jossain vaiheessa sitten ei palaudu, eli sen pitää olla pieni tauko aina välillä.
Ja sitten mä oon koittanut ottaa useamman kerran päivässä, 2 kertaa päivässä. Mutta kun vetää 4 kertaa putkeen, niin sitten huomaa, että alkaa uni häiriintyä, että se niin liikakin on liikaa. Eli se, että se, mihin tämä menee todennäköisesti tulevassa, että tehdään yksilöllisesti. Eli sä seuraat, että miten sun elimistö reagoi siihen. Ja siinä vaiheessa, kun sä olet liian tiheisiin, niin sä vähennät niitä hoitokertoja. Mä en osaa sanoa, mutta netistä löytyy tutkimuksia, missä ne on osoittanut, että se auttaa. Tässä oli keskustelua siitä, että kuinka todennäköistä on, että siihen kuulo-alenemaan saa apua. Mutta hei, meillä on aika rajallisesti tässä aikaa, on aika paljon kysymyksiä tullut myös tänne chattiin, eli paikalla olijat niin vielä voi jäädä tämän tilaisuuden jälkeen tähän sitten hetkeksi keskustelemaan. Oliko tässä nyt kysymyksiä? Joo, onko tutkimukseen varmaan tai oletko törmännyt autoimmuunisairauksiin pitää enemmän reumaattisiin entisiin tapauksena tällaista muuta. Tuossa oli fibro, mutta ihan sillä, että olisi vähän poroa vaikka nivelmuutoksia tai Joo. Eli kysymyksenä oli, että onko reumaan tai muuhun osoitettu ja muihin autoimmuniteettisairauksiin. Joo, niitä on tutkittu paljonkin ja niillä on saatu hyvin positiivista vaikutuksia. Löytyy meta-analyysiä ja se osittain perustuu siihen, että se muuttaa se suoliston mikrobiomi ja me tiedetään, että monissa näissä on vuotavan suoleen oireyhtymä taustalla ja myös tiedetään, että se hillitsee näitä tulehdusreaktioita ja laskee näitä TNF-alfaa ja interleukinin 6, mitä myös näissä reumalääkkeissä pyritään laskemaan. Eli se aiheuttaa saman suuntaisen, mutta edelleenkään ei ole käyppähoitoa niihin. Ja joku lääkäri voi sanoa, että näyttöjä on riittävästi, mutta jos ymmärtää se fysiologian siellä taustalla, niin se viittaa siihen, että sen täytyy olla aika hyvä siihen. Se nimenomaan ei hoida oiretta niin kuin esimerkiksi reumalääkkeet, vaan se hoitaa sitä juurisyytä, eli saa sen suolen seinämää kuntoon siellä. Suomessa tehdään minkälaisia jaksoja? Se on muuta. Siellä todennäköisesti on sama logiikka, eli kun vetää paljon putkeen, niin se tehostaa sitä tehoa. Yleensä ne israelilaiset lääkärit, jotka tästä on tehnyt paljon, sen löytyy tosi paljon videoita, missä haastattelin, niin sanoo, että yleensä pitää olla 20 hoitokertaa, niin sitten alkaa vasta näkemään kunnon tuloksia, niin kannattaa tehdä mahdollisimman tiheänä sarjan. Mutta silläkin tätä kuitenkin kaikki on liikaa, eli ei kannata niin kuin joka päivä koko vuoden vetää, vaan ne sanoo, että vetää kuukauden tai tämmöinen tiheä putki ja sitten pitää taukoa ja sitten myöhemmin taas uudestaan. Mutta biohakkeri on sen nimi, eli kannattaa seurata, että miten oma palautuminen on ja käy verikokeissa ja katsoo, että kaikki on kunnossa. Ja kannattaa etsiä lääkäri, joka ymmärtää näistä ja pyytää siltä neuvoja. Suomessa on lääkäreitä, jotka ymmärtää tämän, mutta niitä joutuu vähän näkemään vaivaa, että niitä löytää. Hyvä. Hei, kättä pystyyn täällä sitten, kun tulee kysymyksiä mieleen. Tässä on chattiin tullut kysymyksiä. Ensinnäkin, saako diat sähköpostiin luennon jälkeen? Joo, kyllä, saatte. Sitten toinen kysymys on, että onko tutkittu, auttaako ylipainehappihoito tapaturman aiheuttaman aivovamman oireisiin, esimerkiksi fatiikkiin? No siis, siitä aika paljon. Mä näytin review-artikkelin, mikä käsitteli niitä aivovammoja. Ja siitä on aika paljon näyttöä, että siitä voisi hyötyä. Eli se. Ja tuo mielenkiintoinen, myös alemmat paineet vaikutteli. Tuossa oli tutkimus, missä luin, missä oli 3 metrin painetta vastaavassa paineessa, niin huomattu, että se lisäisi veressä olevien kantasolujen määrää 60%. Eli pienikin paineenmuutos lisää ne kantasoluja, ja ne kantasolut auttaa siellä sitten
korjaamaan niitä vaurioita, mutta nimenomaan aivovammoisen muassa on se, että kun se lisää sitä happea sinne hermosolulle ja muulla, niin se estää sitä vaurioa siellä. Eli se pitää osata vain oikeaan aikaan aloittaa se hoito. Mutta en ole lääkäri, joten en osaa sanoa, mikä on tämän hetken suositus, että kuinka pian esimerkiksi vamman jälkeen on se oppi, niin siellä on erilaisia mielipiteitä netissä ja se on vähän hankalaa. Tuosta on kysymys, että voiko jakaa luennon jälkeen linkkiä suomalaiseen tutkimukseen kroonisiin stressitasoihin, eli mistä puhut tästä kortisolitasojen lasku, että nehän varmaan löytyy sitten stadioista. Jos en tiedä, niin se artikkelin tiedä. Hyvä, täällä kiitellään, että on saatu vastauksia aivovammaa koskeviin kysymyksiin. Missä ajassa nämä hoitokerrat on tehty? Nyt en muista, missä kohtaahan tuo kysymys on tullut. Joo, siis aika monet on niistä sillä, että ne israelilaiset niin ne laittaa ne 2 kuukauden putkeen. Eli ne tykittää niitä 5 kertaa viikossa. Ilmeisesti sen takia ne eläkeläiset on näppäri, kun niille aikaa käydä, koska mä ainakin itse huomannut, että jos yrittää tehdä pitkiä sarjoja, niin ongelma on se, että kun se joka päivä pitää mennä ja saada se aika niin aikatauluhaasteet. Sitten tuossa on kysymys, että mitä mieltä olet C-vitamiinin ottamisesta ennen ylipainehappeen menoa? Niin, siis periaatteessa, jos ideana on se, että me tuotetaan se oksidatiivinen stressi, joka on voimakas tässä tapauksessa, niin me halutaan, että elimistö neutraloisi mahdollisimman nopeasti, että ne korjausmekanismit pääsisi käyntiin. Ja sitten taas seuraavana päivänä otetaan uusi, jolloin periaatteessa voidaan olettaa, että karotenoidit ja muut antioksidantit ja kaikki vitamiinit ja muut, niin ne, jotka tehostaa sitä, niin ne voisivat olla positiivisia. Ja nimenomaan se, minkä takia ketoosia on monet näistä, jotka on erikoistunut tähän, niin suositellun johtuu siitä, että se ketoniaineilla on anti-inflammatorisia vaikutuksia, mutta myös niillä on myös antioksidanttisia vaikutuksia. Kysymyksiä tulvii tänne. Hyvä. Sitten on, voiko ylipainehappihoidosta olla apua ahdistus- tai paniikkihäiriöön? Myös autoimmuunisairauksiin voiko olla apua, mutta siitähän olikin tuossa äsken jo. Ja siis me tiedetään, että ahdistuneisuus liittyy myös suolistoon. Ja me tiedetään, että ahdistuneilla henkilöillä on neuroinflamaatio aivoissa, eli aivoissa oleva tulehdustila voimistaa sitä. Ja me tiedetään, että ylipainehappihoito vaikuttaa kumpaankin. Ja sieltä löytyy jonkin verran tutkimuksia, mutta edelleenkin ongelma on niitä ei ole riittävästi, mutta voidaan olettaa, että se vaikuttaa. Mutta tietenkin lääkärit ei sano, että ei saa olettaa, mutta jos ymmärtää sen fysiologisena takana, niin on aika hyvä syy. Ja varsinkin kun siitä ei ole haittaa sivuvaikutuksena sitten nuortuu ja mahdollisesti se korjaa monia muita terveysongelmia, niin se riski kertaa kustannus niin aika suosii sitä. Eli todennäköisesti se tietenkin osa ihmistä saattaa kokea sen ahdistavaksi mennä niihin tankkeihin, mutta itse asiassa ne on aika miellyttäviä. Uudemmat tankit. Aikaisemmin ne tankit oli semmoisia, niin se saattoi olla semmoinen nyrkinkokoinen reikä metallipurkissa ja se on hyvinkin ahdistavia, mutta nämä uudet tankit ovat aika miellyttäviä. Kyllä, meillä ainakin tällä pyramidilla on ihan huippuolosuhteet. Siellä nojatuolissa saa istuskella, eikä ole ollenkaan ahdas ja ahistava laite. Miten ylipainehoito auttaa uupumuksessa, burnoutissa? Joo, siis se auttaa laskemaan kortisolitasoa ja laskemaan sitä tulehdusta. Me tiedetään, että krooninen stressi aktivoi aivojen mikrogliasoluja, ja ne mikrogliasolut on näitä aivojen puolustussoluja, ja ne tuottaa sinne tulehdustilaa, ja se tulehdustila taas sitten vaikuttaa näihin välittäjäaineisiin ja tuottaa ne masennuksen oireet. Ja silloin kun me tiedetään, että painehappihoito vaikuttaa näihin, niin me voidaan ajatella, että se on hyvin tehokas. Ne ei ole eritellyt niitä masennuksia tyyppejä noissa testeissä, kun burnout on periaatteessa masennustyyppi, niin mutta se pitäisi olla tehokas, mutta tässäkin pitää olla
biohakkerointi. Eli on vaarana, että jos sitä tekee liian tiheästä, niin sitten se taas ylläpitää. Eli pitäisi seurata, että kun ottaa sarjaa, niin sitten osaa katkaista, pitää taukoja ja jatkaa taas sitä. Ettei, sama kuin urheilussa, eli urheilu ottaa asennuksen, mutta jos se tekee liikaa, niin sitten taas menee haitapuolelle. Kuinka pitkä se tauko olisi hyvä olla, jos ajatellaan niin kuin sarjahoitajaa? Se on yleensä hyvä, kun harrastaa biohakkerointia ja katsoo esimerkiksi se, että miten uni reagoi. Huomaan, jos mä vedän liikaa, niin alkaa unen laatu ja leposyke ei mene alas samalla lailla ja muuta. Ja sitten kun pitää vähän taukoa, niin se rauhoittuu ja sitten taas uudestaan. Joo. Hyvä. Sitten täällä kysytään, että kuinka usein hoidossa voi käydä ja onko jokin rajaa suositusmäärään, miten paljon hoitokertoja voi ottaa? Kaikki riippuu paineesta. Eli silloin, jos on tankki, missä on alhaisempi paine, niin silloin joutuu ottamaan enemmän hoitokertoja, että saa sama vaikutuksia. Sitten jos menee tankki, missä on kovempi paine, niin se tulee nopeammin se vaikutus. Ja se, että kuinka paljon niitä hoitokertoja on, niin näissä, missä on laitettu vanhuksia, niin laitettu 60-90 hoitokertaa, mikä on aika paljon. Se tunnihoito. On tunnihoito. Joo. Ja sitten ne tekee se, että ne ottaa maskin välillä pois naamasta, että ne aiheuttaa tämän heilahtelun siinä happiosapainossa. Eli kun se perustuu siihen, mistä mä kerron, että elimistö ei tunnista sitä, että mihin suuntaan se happi heilahtelee. Ja sen takia ne haluaa aiheuttaa mahdollisimman paljon heilahtelua, että se mahdollisimman paljon käynnistää niitä korjausmekanismeja. Joo. Hyvä. Sitten täällä kysytään, että minkä ATAn ylipaineen happihoito kammiopyramidilla on, minkä merkkinen kammio ja missä maassa valmistettu. Eli tähän voi minä vastata tähän kysymykseen. Eli meillä on ATA-arvo 2.0 ja se on HPO-tekin laite valmistettu Norjassa. Valmistaa maailmanlaajuisesti ihan myös medikaaliseen käyttöön näitä laitteita ja meillä on wellness-käyttöön rekisteröity laite. Siinä on myös säädettävä, eli tarvittaessa sitä ATA-arvoa saadaan myös matalammaksi. Sitten, voiko aortan tyven laajentuma sidekudossairauteen liittyvä olla este ylipainehappihoidolle? Mä en ole lääkäri, mä en osaa pysty sanomaan sitä, mutta niin kannattaa kysyä ylipainehappihoitoa erikoistuneita lääkäreitä. Eli niitä on olemassa näissä keskussairaaloissa, esimerkiksi Turussa ja muualla. Eli mä olen itse enemmän tutustunut tähän nuorentamisjuttuun, enkä niinkään sairauksien hoitamiseen. Eli jätetään tämä kysymys nyt sitten vielä, että vastaamatta tätä voidaan selvittää ja palata sitten. Se on samoin kaikkien muiden sairauksien, että kannattaa konsultoida lääkärin kanssa, joka tuntee tämän ja nimenomaan tuntee jokaisen potilaan muut tekijät. Kyllä. Hyvä. Voiko ylipainehappihoidosta olla apua välilevyn pullistumiin tai niistä aiheutuviin hermokipuihin? Mä en ole nähnyt suoraan tuosta, mutta se on hankala sanoa. Periaatteessa se voi olla, mutta en osaa sanoa. Kun se nuorentaa kudosta ja muuta, niin voihan olla, että se vaikuttaa välilevyjen toimintaan sitä kautta. Mutta noissa ei ole tutkittu, ainakaan selkeää mulle vastaan. Voi olla, että joku on tutkinut jossain päin, kun tätä on tutkittu niin paljon. Mutta, tältä istumalta heittää vastausta. Mutta sanotaan, että ei se ainakaan pahenna sitä. No niin, joo. Hyvä, eli testaamalla voisi selvitä sitten tuo asia. Kuinka usein hoitoja kannattaa ottaa tai on turvallista ottaa? Tätä asiaa itse asiassa tuossa jo ollaan sivuttukin. Mihin perustuu ylipainehappihoidon nopea kipua lievittävä vaikutus? Se perustuu aika moneen. Se riippuu tietenkin, mikä on se kipua tuottava tekijä, eli missä se kipu on. Ja sitten se vaikuttaa niin monen eri tekijän kautta. Se hankala sanoa. Eli onko se äärishermoston kipu, niin se on taas sitten eri kuin keskushermostossa oleva. Mutta se laskee sitä
oksidatiivista stressiä ja sitä kautta vaikuttaa hermosolujen kulkuun ja kaikkeen muuhun. Eikä keskushermostossa, että ihan kudostusolle. Auttaako ylipainehappihoito neuropatian hidastamiseen? Tässä on se, että melkein kaikki voi sanoa todennäköisesti. Eli lääkärit sanoisivat todennäköisesti niin kauan kuin niitä tutkimuksia ei ole paljon. Mä en neuropatiasta ole kauhean tutustunut, mutta se on tosiaan lääketieteen kirjassa osa sanoo, että noin 130 tautiin on löytyy jonkinnäköistä näyttöä, että melkein kaikkea. Ja myös ihmiset on yksilöllisiä, että se taas tekee tästä ongelmaa. Mutta jos ei auta, mutta nuortuu vuosikymmeniä, niin se on kauhean huono lopputulos. Joo, tuossa oli muuten vielä tarkentava kysymys tuohon, kun oli, että missä ajassa on otettu ne hoidot, niin täällä tämä sama kysyjä viittasi siihen, että se liittyy tähän Alzheimerin tautitutkimukseen, mikä oli. Joo, siinä Alzheimerin taudissa ne teki harvemmin, se oli vähemmän niitä potilaita, ne muistaakseni 2-3 kertaa viikossa, 60 kertaa, eli ne teki harvemmin sitä. Joo, eli pitkälle ajalle jaoteltu se 60 hoitokertaa. Joo. Mutta todennäköisesti voisi olla erilainen tulos, olisi tykittänyt niitä enemmän sarjana, koska ne voimistaa. Mutta toisaalta täytyy muistaa, että se pitää ottaa huomioon, kenen keho kestää mitä. Eli se pitäisi pystyä räätälöimään. Eli jos on huonommassa kunnossa, niin silloin voi olla, että harvemmin otetut sarjat voi olla paremmin. Eli se vaan pitäisi mittaamaan stressihormonitasoa ja muuta ja katsoa, miten se toimii. Ja todennäköisesti sitä mukaan, kun lääkärit ja muut innostuu enemmän, niin sitä pystyy tekemään persoonallisuutta enemmän ja yhdistämään näitä eri mittareita. Kyllä, kun saadaan tämä nyt niin kuin valtakäsityksestä osaksi tätä hoitoprotokollaa. Tämähän tulee jossain vaiheessa olemaan niin yleistä, että tuo on hespurkeita joka paikka täynnä ja sitten rikkaalla on kotona. Koska jos on rikkaa, niin sä jaksa lähteä mihinkään, vaan samalla lailla kuin saunat on nykyään yleensä, niin todennäköisesti jossain vaiheessa tulee kotikäyttöön, koska niitähän nykyään Kiinasta saa halvimmillaan 5 000 € kappaleen laitteita, mutta ne on tietenkin vähän heikkolaatuisempia, mutta mennään aika eteenpäin, niin se todennäköisesti tulee siihen, että saa laadukkaampia laitteita paljon halvemmalla. Kyllä. Täällä ihan täytyy välittää kiitokset. Haluaisin kiittää luennosta. Suuret kiitokset Markus ja muut panelistit. Todella kiinnostava aihe. Itse olen myös saanut suuren hyödyn happihoidosta leikkauksesta toipumisessa. Mahtava kuulla. Onko hoidolla jotain alaikärajaa? Sopiiko nuorelle, jolla vielä kasvu kesken? Näitä tutkimuksia ei mun tietääkseni ole tehty juurikaan lapsilla. Eli lähinnä se, että monet näistä lääkäreiden muut, jotka sitten, niin ne on hyvin konservatiivisia ja haluavat ottaa mitään riskiä. Mutta siis saman kuin kukaan ei tiedä, että esimerkiksi jos näin on raskaana, jos ottaa painehappea, mitä tapahtuu, kukaan on tutkinut sitä, ei pysty tietämään. Eli en osaa muuta sanoa, mutta se, että todennäköisesti monet näistä, jotka hoitaa, niin ei uskalla ottaa liian nuoria riskiä. Joo, mutta varsinaisesti ei ole tiedossa alaikäraja. Ja samoin osa henkilöistä saattaa kieltäytyä, jos näette, että potilas on liian huonossa kunnossa. Ei sen takia, että se painehappihoito ei auttaisi, mutta ongelmana on se, että jos huonokuntoinen henkilö saa vaikka jonkun sairaskohtauksen tai muu, millä ei mitään tekemistä painehappihoidon kanssa, niin se aletaan syyttämään, koska se on hankala osoittaa, että se ei johtunut sitten. Eli osa saattaa käännyttää oveta just sen takia, että on liian huonokuntoinen. Joo, täällä tulee myös kiitoksia, suuret kiitokset todella hyvästä luennosta ja vastauksista. Ja tässä ei muita kysymyksiä, eli kiitoksia, isot kiitokset täältäkin, todella mielenkiintoista kuultavaa. Eli ihana juttu, että tästä nyt on ainakin paljon ihmiset kiittelee, että on saanut uutta tietoa ja tietenkin ollaan aika tuoreen asia äärellä täällä Suomessa. Mutta onko meillä paikalla olijoilla vielä kysymyksiä? Ole hyvä. Joo, semmoinen kiinnostaisi tietää, mutta tullut etelään tutkimuksia infektion tarkoittavan paineen kehittymisestä ja taas
verenkierto lisääntyy, mutta se mikroorganismin tasolla ja punoisolun mukana se happi sinne menee, mutta kun se suoni on laajentunut, niin silloin se happi taas ei tarttu siihen verisuonen lisäpintaan, niin pystyykö tähän välimaastoon tällä vaikuttaa? Siis se painehappihoidossa se ei mene punasolujen mukana pelkästään, vaan se menee veren liuennina, jolloin se pääsee kudoksiin paljon normaalia. Kudoksen happipitoisuus nousee 10-15. Pystytte toistamaan tuon kysymyksen, jos verkossa, minä en enää muista, en kaikkia tervejä saanut kiinni, mitä sanoit, joten Saanko se? Eli ihan yksinkertaisesti, jos vaikka infektiota on tämmöinen painehauva alku, ja silloin kun verenkierto lisääntyy siellä ongelma-alueella, niin jolloin ne hiussuonet laajenee. Ja sen hemoglobinin mukaan tai tämän punatulun mukana menee sitten tämä happi sinne kuitenkin, mutta se ei tartu siihen verisuonen sisäpintaan, jolloin se niin se haava ei parane. Toimii tavallaan tässä. Niin, eli huonosti paranevista haavoista. Joo. Nimenomaan tämä on ollut kauan perushoitona, että nyt hoidetaan TYKSissä ja muualla huonosti paranevia haavoja. Koska kun siinä tulee haava, niin ne verihuutajat muuttuukin se verisuone ja se punasolut ei pääse sitten sinne eteenpäin. Ja silloin kun muuttuu liukoseen muotoon tämä happi, niin se pääsee lävitse siitä verihuutalain tekemästä tulpasta eteenpäin ja pääsee kudoksiin. Ja se kudoksissa sitten, jos siellä on anaerobisia bakteereja, niin ne ei tykkää siitä lähteä pois. Ja sen takia sitä on käytetty paljon kakkostyypin diabeteksia ja muiden tämmöisten haavojen hoitoon TYKSissä ja muissa. Että se on niin perushoitoon niille. Tuossa kokemuksessa tämmöinen niin ihan painehaava on niin kehittynyt sinne ihan alkutaidossa, niin se tulee tässä vaiheessa, sitä saa niin hyviä tuloksia siellä. Niin siis ideaalia on se, että jos tulee haava, se menee heti sinne, niin sinne ei pääse anaerobiset bakteerit pesiytymään ylipäätänsäkään. Ja sitten se myös arpi lähtee nopeammin pois. Mulla itse asiassa tämän painehappihoidosta mä pääsin testaamaan nyt tai joudun testaamaan tätä. Mä olen taekwondo-valmentaja ja mä potkasin varpaat yhteen ja mä murtu varvas. Ja mä menin sitten suoraan sieltä tankkiin. Ja, normaalisti mulla on useamman kerran murtunut aikaisemminkin varpaat, niin taekwondossa vähän väliä. Niin se kestää 4-6 viikkoa ennen kuin pystyy taas potkimaan. Nyt mulla meni noin 2 viikkoa siihen. Ja nuo valokuvat otettu, miten se näkyy kun täysin musta jalkapallon muotoinen pikkuvarvas, niin se alkaa niin kuin samaa väriä ja sitten se pienenee. Ja sen huomasi aika hyvin siinä se vaikutuksen. Ja voisi kuvitella, että ne olisi ihan kaikki innoissaan urheilujoukkueet tuosta, mutta se kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta. Mutta jos sä menet itse sinne ja testaat, niin se huomaat sen vaikutuksen, niin et sä sitten enää kyseenalaista sitä. Mutta samoin mä olin hyvin skeptinen, kun mä ekaa kertaa luin, että ei voi olla. Ensinnäkin se ajatus, että on joku laite, mikä nuorentaa kehon, se kuulosti liian hyvältä ollakseen totta, mutta se nyt vaan happi on nyt aika keskeinen meidän kudoksiin hyvinvoinnin kannalta. Ja se tosiaan se ajatus siinä, että happi on myrkkyä, niin se perustuu siihen, että mitokondriat tuottaa happiradikaaleja ja ne happiradikaalit sitten, mutta voi aiheuttaa vaurioita, mutta se, että sen nostetaan se kudoksen hapen määrä, niin se happi ei itsessään ole se, mikä vaurioittaa niitä. Ja sitten meillä on koneisto, mikä putsaa ne happiradikaalit, tärkeintä on happiradikaalin putsauskoneisto käyntiin. Hyvä. Onko muita kysymyksiä? Hyvä. Kiitoksia. Hei, jos tulee kysymyksiä jälkikäteen, voi laittaa sähköpostiin. Niin hyvä. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten siellä oli kysymys. Paljonko VO2 maksia pystyy nostamaan kävelyllä kapselissa? Paljonko se voisi nostaa monta pykälää ylöspäin? Mä en muista suoraan näitä prosenttiosuuksia. Se näkyy siinä hyvin siellä tutkimuksessa, mutta meillä vanhuksilla, niin niillä se nousee voimakkaasti, mutta jos on nuori ihminen, niin tietenkin se ei pysty samassa suhteessa nousemaan. Eli silloin, kun, tämä on osoitettu uusimmassa meta-analyysissa, missä long covid on kaikista tehokkain hoitomuoto. Eli silloin, kun keuhkossa alkaa olla silloin, kun myös oli covid-epidemia, niin tätä käytettiin maailmalla. Tämä oli hyvin tehokas siinä, että kun oli keuhkossa ongelma, sen tuli arpeemia ja muuta, niin ne lähti tosi paljon nopeammin pois niistä. Mutta sieltä nyt tuli useampi niin meta-analyysi. Ja suomalaiset lääkärit, jotka hoitaa long covidia, tietää sen. Ja ne saattaa neuvoa osa niistä
menemään painehappihoitoon, mutta ne ei saa tehdä sitä virallisesti, koska se ei tuolla ylemmällä tasolla määritellään, miten ne saa suositella, ne vaan vihjaa tämmöisestä mahdollisuudesta, että painehappihoitoa saa, mutta se tosiaan, jos googlaatte, niin sieltä löytyy, ja se on yllättävän tehokas. Ja se huomaa itse, kun lähdet ensin painehappihoitoon ja sitten lähdet juoksemaan, niin henki kulkee aika hyvin. Yksi oli tähän kysymykseen, kun kysyttiin tuosta, että kuinka paljon voi nostaa sitä VO2-arvoa, niin oli meillä täällä siis asiakas, kuka oli tehnyt oman kävelytestin urheilukellon kanssa, niin siinä oli ollut 2 hoitokerran jälkeen 5 pykälää, mutta just oli tämä tilanne, että oli niin kuin, ei ollut mitenkään niin kuin kovin korkea se VO2-maksen lähtöarvo, että se oli joku 33 se nousi siitä sen 5 pykälää ylöspäin. Eli semmoinen oli niin kuin 2 hoitokertaa. Tähän oli tehnyt sen testin. Mulla on se ongelma, että mä olen nähnyt, että tämä vaikuttaa paljon, mutta mä olen niin hyvässä kunnossa valmiiksi, että hankala sanoa. Esimerkiksi mä mittasin verikokeilla, mä näkin, että mun herkkä CRP puolittu tämän seurauksena, mutta mulla olisi aikaisemmin 0,2, niin se meni 0,1, niin se nyt ei niin kuin sellainen mittausvirhe. Tai samalla, että mä huomaan, että mä olen tällä hetkellä paremmassa fyysisessä kunnossa kuin mitä mä olin 20-30-vuotiaana. Mä saan 66 etunäypunnoista minuutissa ja 17 leukaa juoksi, Cooperissa oli 3 kilsaa, mutta mä 50-vuotiaana miehelle se on suhteellisen kovat tulokset. Hyvä, mutta ongelma, kun mä olen harrastanut koko ajan, niin se ero ei huomannut niin selkeänä, mutta jos pystyy pitämään tämän seuraavat 50 vuotta, niin se on tosiaan hyvä. 100-vuotispäivillä samat tulokset. Hei, siellä oli myös kysymys vielä. No, tuossa mä heittelin jo aikaisemmin, niin on merkitys tuolla kammiasta paineen nousun nopeudesta. Tehostaa kuulemma paineen nousun nopeuttaminen tai hoitoa sitten. Eli kysyttiin painehoidon nopeuksen, mikä merkitys sillä on, niin ensinnäkin siinä on se, että kun se nostetaan nopeasti, niin se tulee korviin. Eli sen takia se kannattaa tehdä vähän loivemmin. Ja toinen on se, että se alastulo tehdään sen takia, koska se on ajateltu, että siinä on sama kuin sukeltaessa, eli alkaa typpi kuppimaan. Mutta periaatteessa kun hengitetään 100% happea, niin se typen haittavaikutus on pienemmät. Eli periaatteessa sitä ei tarvitse, mutta varosyiden takia se yleensä tehdään niin, että tulee minuutti per metri. Mutta se muutosnopeus niin on tärkeää, vaan nimenomaan se, kun ollaan siellä kovassa paineessa, kuinka pitkään siellä ollaan. Siinä on 2 vaihtoehtoa. Yksi on se, että ottaa useamman kerran päivässä, mutta ottaa lyhyemmän ajan tai yhden pidemmän ja se sahaa siellä sitten ottaa maskia poista. Ja se on vähän, kun pelkästään painekin itsessään silloin vaikutusta, eli sitten silloin osoitettu, että vaikka happipitoisuus pysyy samana, niin paineella on terveysvaikutuksia positiivisia, mutta nimenomaan kun se yhdistyy siihen happeen, niin se happi on se keskinäinen. Jos me halutaan saada lisää happea kudoksiin, niin maskinottamisen, mä ymmärrän, että se hapen tulo, se laskee Joo, meidän laite on sellainen, että se katkaisee sen. Joo, nimenomaan se suurimmassa osassa näitä muita kammereita, niin se on tuottaa fyysisesti pois. Eli tämä on hienompi uudempaa teknologiaa. Hyvä. Onko muita kysymyksiä vielä? Ja tässä on se hyvä puoli, että se voi käydä testaamassa, että pitääkö se paikkaansa. Silloin, että otetaan jotain lääkkeitä, niin sanotaan, että se pitää ottaa pari kuukautta, että alkaa vaikuttamaan. Tai punavalo, jos ottaa useamman viikon, niin sitä alkaa näkyä. Mutta tässä tulee ne tuloksia suhteellisen nopeasti. Eli ainakin mä itse huomasin, kun kävin, niin kun oli viikon käynyt, niin alkoi näkyvän peilistä ero. Hyvä. Jos ei muita kysymyksiä ole ja ei ole tullut chattiinkään, täällä on vain sydämelliset kiitokset vielä luennosta ja myös sitten tästä masennuksen biologiakirjasta. Ilmeisesti joku on sellaisen omaksi hankkinut. Niin kiitän kaikille, ketä pääsitte fyysisesti tänne paikan päälle ja kaikille, ketä osallistuu verkon kautta tähän meidän luennolle.
ja myös heille, ketkä sitten jälkikäteen tätä tallennetta katselitte. Kiitos ihan huippuluennosta. Oli tosi avartavaa ja toki itse olen katsellut jo kaikkia aikaisempia tietoiskuja, joita olet jakanut, että mielenkiintoisen aiheen äärellä ollaan ja totta kai nyt kun meiltä tämä laite löytyy, niin halutaan mahdollisimman paljon myös sitten aihetta opiskella. Jos tulee nyt jotakin kysymyksiä jälkikäteen, niin saa laittaa vaikka minulle eeva@pyramidi.fi, niin sitten voimme konsultoida asiantuntijaa ja vastailla kysymyksiin. Niin kiitoksia ja mukavaa joulun odotusta kaikille.